Hei, jos tykkäät Fitnesskuplassa podcastista, niin klikkaa podi seurantaan ja jaa kavereille. Jos kuuntelet tätä Spotifyssa, niin laita ihmeessä myös arvostelu tulee. Ja jos sitä vastoin kuuntelet esimerkiksi YouTubessa, niin voit myös tykätä ja kommentoida jaksoa. Podcastilta löytyy myös Instagram-tili nimeltään Fitnesskuplassa. Siellä voi keskustella ja jakaa ideoita podcastiin liittyen. Ja samalla pikku mainos omille palveluilleni, eli jos kaipaat fitnessvalmentajaa tai poseerausvalmentajaa tai oot vailla urheiluhierojaa Tampereelta, niin ota yhteyttä allekirjoittaneeseen. Lisätietoja löydät nettisivultani mariannegankaisto.fi tai Instagram-tililtäni marianne_kankaisto. Tervetuloa Fitnesskuplassa podcastin pariin. Nyt on ollut semmoinen noin vuoden tauko tässä. Mä oon vähän opiskellut urheiluhierontaa ja opiskelen kyllä edelleenkin, mutta ajattelin, että nyt on kalenterissa sen verran tilaa, että eiköhän pistetä taas tulille podit. Ja mulla on ensimmäinen vieras nyt sitten tänään, niin Clarissa Pajukoski täällä mukana. Ja aiheena olisi sitten Clarissan viime kevään pitkä kisaputki. Sen takia mä hänet halusin kutsua tänne, että on mielenkiintoista kuulla, että miten se sitten meni, miten jakso vetää monta kisaa ulkomailla pitkin poikin. Muista edes montako kisaa sellaisia on ollut, mutta varmasti semmoinen mielenkiintoinen aihe kuulla lisää tämmöisestä. Mutta joo, ei kai siinä sit mitään. Mulla saattaa olla vielä ääni vähän painoksissa, on ollut vähän flunssassa, mutta koetaan kestää ja annetaan Clarissa puhua enemmän tänään. Mutta kerro Clarissa vaikka nyt eka vähän, että mistä tuut ja kuka sä oikein oot ja mikä sun laji on ja tämmöisiä perustietoja, jos kaikille ei ole vielä tuttu nimi. Joo, eli moi, Clarissa täällä ja mitäköhän mä nyt aloittaisin. Mä oon bikini fitness-kilpailija, asun tällä hetkellä Forssassa, mutta oon kotoisin Orivedeltä, vähän semmoisesta pikkukylästä sieltä ihan perukoilta. Ja vuodesta 2016 mä oon kisannut koko ajan bikini fitnessessä ja joka toinen vuosi aktiivisesti. Ja Ikä, 32. Joo. Enää mennä muistakaan. 30 jälkeen pitää miettiä. Reilu 30 on mittarissa. Ja ei siinä mitään. Mä oon salilla käynyt vuodesta 2012 pikkuhiljaa niin kuin tavoitteellisemmin ja sitten jossain vaiheessa vaan huomasin, että alkoi kiinnosteleen. Se nyt oli aika pitkälti mun miehen ansiota. Se Johannes esitteli mut lajille ja käytiin kisoja kattoo ja siitä se sitten lähti. Ja Johannes teki mulle ekan saliohjelman ja valmentaa mua edelleen. No niin. Alkoiko teidän suhde jo siis niin kuin ennen kuin Joo, ihan ennen näitä fitness-hommia, kyllä. Okei. Oliko sulla mitään muuta lajia taustalla? No ei varsinaisesti, että mä oon ollut aina vähän sellainen, että en mikään superliikunnallinen enkä mitään, että höntsäratsastusta harrastin niin kuin lukioon asti. Joo. Ja siinä se. Ja se oli tosiaan vaan naapureiden hevosilla menemistä. Joo. Ei mitään kilpaurheilutaustaa ja vanhemmillakaan ei mitään vahvaa urheilutaustaa. Niin. Joo. No mikä siinä sitten oli semmoinen, mikä houkutti tässä lajissa? No siis mun mielestä se oli niin mielenkiintoinen oma maailmansa ja sitten tietysti se, kun siinä keskitytään paljon siihen myös ulkonäköön, kehon muokkaukseen, mutta sitten siinä saa olla naisellinen, kaunis, niin se kokonaisuus niin kuin oli sellainen, että okei, toi on makeeta, että tää on niin kuin hyvä. Ja sitten se, että tää on niin kuin yksilöurheilua, niin mä oon aina ollut vähän tällainen itsenäinen oma tekijä, niin se oli sitten tosi semmoinen, niin kuin, että tuki sitä hommaa. Joo. Kävikö sä kattelemaan kisoja jo ennen kuin sä sitten päädyit siihen, että säkin lähdet tähän hommaan? Joo, ainakin pari vuotta käytiin kisoissa kattoo. Et käytiin NFV:ssä, en muista mikä vuosi oli, oliko 13 vai 14. Silloinhan bikini fitness oli suhteellisen tuorekin laji, niin seurailin sitten niitä naisia blogien kautta ja sitten Instan kautta ja sitten tosiaan pari vuotta ja vähän kattelin, että mikä homma ja sitten alkoi kiinnostelemaan. Ja oliko se selkeä heti, että se bikini fitness on se, mikä kiehtoo? Kyllä se aika lailla joo. Et vähän piti kuulostella, että onko se niinku hyvä mallinen lajiin tai muuta, että mitä se vaatii. Ja sitten sieltä tuli vihreät valoa aika paljon, niin mutta okei, tähän mennään. Ja sitten piti vaan lähteä tekemään ja sittenhän se vasta näki, että millainen se laji on itselle. Oliko sulle heti selkeää, että Johannes on sitten sun valmentajas?
No ei varsinaisesti, koska alkuunsa kumpikaan meistä ei ollut ikinä vetänyt niin kuin varsinaisesti kisadiettiä, että vaikka Johanneskin seurannut lajia tosi paljon, niin haluttiin ensin siihen ihan virallinen tiimi ja muut. Ja mulla oli parit ensimmäiset kilpailuvuodet, niin ulkopuolinen valmentaja tai muu kuin Johannes, koska meillä ei ollut sitä liiton tiimiä ja valmentajakoulutuksia ja kaikkea tällaista. Mutta sitten me käytiin sitten yhdessä fitnessvalmentajakoulutus, koska todettiin, että se on niin paljon helpompaa vaan, että päästään niinku keskenämme valmentaa ja tekemään ja muuta. Niin ei tarvitse sitten etsiä valmentajaa ja kysellä, että saako Johannes valmentaa ja muuta. Ja sitten saatiin tiimikin perustettua sille vähän ohi menne. No niin. Mikä vuosi te olitte siinä koulutuksessa? Se oli 20 tai 19. Jotain sitä luokkaa se oli. Vähän ennen koronaa tai koronan jälkeen jotain sitä luokkaa. On siitä jo aikaa. No niin. Jep. Ja nyt teillä on sitten omia kisavalmennettavia ja pystyt kisaan oman tiimin sisässä. Kyllä, just näin. Se on tosi makeata. On, joo. Ja sekin on ihan hyvä, että niitä nykyään säädellään noita, että kuka voi valmentaa ja pitää olla virallinen tiimi ja näin. Ja just tähän esimerkiksi se rajoittaa vähän sitä dopingin käyttöä tämmöistä, että pystytään valvoa paremmin. Joo, ja sitten se taso pysyy semmoisena niin tosi hyvänä, että siellä ei ole ihan mitä tahansa tekijöitä. Että vaikka se nyt välillä tuntuu, että onpas tämä nyt vähän jäykkää, mutta kyllä mä niin näen siinä oman pointtinsa. On, ja just se, että jonkinlainen koulutus täytyy olla ennen kuin voi valmentaa. Niin vaikka eihän mun mielestä toi meidänkin liiton koulutus, niin onhan se nyt pieni semmoinen raapasu, että kyllä siellä on hyvä olla muutakin taustalla sitten. Mutta kyllä. Joo, ei koulutusmaailmaa sen enempää. Joo, ei. Joo, okei. No hypätään sitten siihen meidän päivän aiheeseen. Eli viime kevät, 2024 kevät on nyt kyseessä sitten. Ja oliko se sitä ennen niin kuin edellisenä vuonna kisannut sitten? Mä olin kisannut 22, eli mulla on ollut aika lailla silleen niin kuin joka toinen vuosi kilpailuita, mutta nyt oli kaikista lyhyin, eli vaan niin sanotusti vaan 1,5 vuotta väliä, koska nyt mä otin eka kertaa kevätkauden. Et mä olin aikaisemmin kisannut vaan aina syksyn NFV:ssä ja syksyn kisoissa, niin nyt sitten kiinnosteli, että haluaisin mä vähän niin kuin kokeilla, että jos pääsis EM-kisoihinkin, koska mä olin kuitenkin aikaisemmin ollut jo MM-kisoissa ja Suomen mestaruuskisoissa useampaan otteeseen, niin sitten totta kai pitää vähän jotain uutta keksiä. No kyllä. No kerropa vielä itse asiassa, 2016 sanoit, että on niinku ekat, niin se syksy on ollut sun eka kausi. Juu. Mennään vaikka vielä sen läpi vähän, että mitkä kaudet siellä on ennen viime kevättä ollut ja miten siellä on niinku pärjäilty. Joo. Eli silloin oli 2016 vuonna vielä Jyväskylän karsintojakin, ja siellä järjestettiin Pekinners, Suomen mestaruus, ja sitten oli ihan SM-karsinta. Mä olin siellä mun ekoiskisoissa toisena 1 pisteen erolla voittajaan, siitä mä sain sitten SM-paikan, ja mä en muista monesko mä olin sitten siinä niin kuin yleisessä sarjassa, mutta siitä en olisi päässyt SM-kisaan, mutta kova taso silloinkin jo, ja mähän olen alle 160-senttisten sarjassa. Ja siellä mä olin ekoissa SM-kisoissa, jos mä oikein muistan, niin 8. tai 7. jotain sitä luokkaa, että silleen ihan ok ekaksi kisakaudeksi. Sen enempää mä en sitten kisannutkaan siinä, että se oli vaan semmoinen vähän niin kuin testi. Ja sen jälkeen kisasin vuonna 2018, ja silloin mä voitin Suomen mestaruuden, vähän silleen mun mielestä puskista, mutta voitin silti. Ja silloin kisasin sitten myös Nordic Cupissa, KV-kisa, mikä oli Lahdessa samana päivänä. Olisinko mä ollut 5. siinä. Siitä mä pääsin tietysti sitten Puolaan MM-kisoihin. En muista, mikä oli sijoitus. Ei nyt mikään hemasevin. Mulla oli aika rankka kausi silloinkin. Ja kävin mä Pohjoismaiden mestaruuskisoissa Ruotsissakin. Mä olin siellä 4. Joo. Et ihan ok kausi. Joo. Silleen toiseksi. Kyllä. Joo, sitten oli 20 vuoden kisakausi. Se oli, no ei nyt ehkä ihan paras, koska silloin oli korona. Niin. Ja se sekoitti tosi paljon suunnitelmia. Silloinhan kuitenkin, oliko se syksy normaalin aikataulu, vai oliko sitäkin, venkslattiinko sitä syksyn aikataulu? Mun muistaakseni ei pahasti ainakaan, mutta se paikkahan vaihdettiin silloin Turkuun. Et se oli tosi outo kisapaikkana, koska olin useamman kerran ollut kuitenkin siellä Lahdessa. Mutta se oli sitten se ihan hirveä, koska mä olin silloin jo suunnitellut, että mä menisin sinne ulkomaille enemmän kisaamaan.
Mä olin niin kuin lähdössä jo Skopjeen, mä olin kaikki pakannut, kaikki tarvikkeet. Sitten mä näin Instagramista 12 tuntia ennen kuin piti lähteä lennolle, että kisa on peruttu. Ei muuta kuin sitten vaan soittelee lentoyhtiöön ja hotelleihin ja kaikki, että en mä tuukkaan. Oh. se oli ihan syvältä. Sama sitten Arnoldit piti olla Espanjassa, missäköhän niitä aluksi piti olla, niin sitten ne laitettiin jollakin 1,5 kuukaudella myöhempään tai kuukaudella. Sinne mä sitten onneksi lopulta pääsin kaikkien säätöjen jälkeen ja olin 3. Ja se oli semmoinen, että se pelasti sen kisakauden, koska mulla se SM-kisa oli jäänyt vähän semmoiseksi pettymykseksi, kun mä olin 4. Joo. Niin, mä olin vaan, että mä mihinkään Espanjaan edes lähden, että ihan turhaa. Ja sitten kun se oli oikeasti vaikeaa sen koronan takia, juu. Niin, ehkä jälkikäteen olisi voinut vaikka skipata sen vuoden, mutta tulipahan tehtyä. Niin, joo, ja kun eihän kannustin tiennyt, mutta se oli kyllä haastava se 2020. Keväthän silloin peruttiin. Niin peruttiin, tai jotain. Peruttiin. Jotenkin sitä ei ainakaan ollut. Joo, jotenkin. Sitten just toi syksykin oli aika venkslaamista. Oli, joo. Ja toikin on paha sitten, kun jos sä silloin 18 vuonna sulla on tullut se mestaruus, niin sitten siinä tulee vähän semmoinen, vaikka aina pitäisi miettiä, että vertaa siihen edelliseen itseensä, mutta totta kai kilpaurheilijalle tulee se niin tulee, juu, semmoinen, sijoitustavoite kuitenkin siellä, niin sitten helposti tulee se, että ei se nyt halua huonompikaan olla kuin se ykkönen. Sehän siinä onkin, että se oli lähinnä semmoinen oma niin kuin, että mähän sen paineen sinne loin itselleni, ja sen takia se sitten vielä niin kuin varmaan siihen suoritukseenkin vaikutti, että mulla oli se paine siellä. Ja sitten kun tässä nyt on oppinut, että ei noi sijoitustavoitteet ole mikään se niin kuin paras tavoite, totta kai niitä kannattaa olla ja saa olla, mutta se, että niin kuin liikaa katsoo siihen, niin sanotaanko, että vähän kantapään kautta on sekin opittu, koska siis ihan rehellisesti mä olin todella masentunut sen jälkeen. Ja sitten kun vielä tuli nämä kaikki Skopien peruutumiset ja kaikki, niin se oli niin sekavaa settiä. Että... Joo, ja toikin on vaikka sen tiedostaa silleen, ja valmentajanakin vielä, että niinku, ei kannata laittaa sitä sijoitustavoitetta niinku ykköseksi itselle, tai silleen, että se on se tärkein tavoite, vaikka tokihan sitä kannattaa miettiä, mutta että siellä pitäisi olla näitä muita, mihin itse pystyy vaikuttamaan, niin niitä tavoitteita, mutta sitten kun se osuu sille omalle kohdalle, ja sitten kun se on vielä se, että se oli 4, että se ei ollut, niin se oli niin lähellä sitä 3 ja kaikkea, että se ärsytti ihan sikana, mutta siitäkin olen sitten oppinut, että ei voi mitään, ja ne on ihan osittain arvopeliä, ja ketä sinne nyt sattuu sinä päivänä tulemaan, ja niin edelleen. Miten tuomari, ketä tuomaroi, ja just se, että kenen vieressä siinä nyt seisoo, miltä näyttää just niiden vieressä. Joo. Niin se. No, mä nyt vähän takerun vielä näihin lisää, mutta oliko se, kun sulla peruuntui se 1 kisa, ulkomaan kisa siinä kohtaa, niin miten oliko se sulla sitten tavallaan, kuinka paljon sulle tuli ylimääräistä kustannusta, muistaaksä enää mitään semmoisia? Itse asiassa tosi vähän tuli, koska mulla oli turkkilaiselta lennot varattu, ne oli ihan törkykalliit, kun ne oli ainoat, jotka sinne lensi tyyliin siinä maailmantilanteessa. Mä sain niitä siis jopa 1,5 vuotta siirrettyä eteenpäin, sitten me käytettiin se vaan johonkin lomareissuun Johanneksen kanssa, ja hotelli oli ilmaisella peruutuksella, ne ymmärsi saman tien, että okei, tää nyt on tätä, että eipä oikeastaan mitään, mä en ollut maksanut kisamaksuja, ehkä rusketuksen, mutta sen rahan mä sain takaisin. Et ei oikeastaan mitään. Toi oli kyllä hyvä sitten kuitenkin. Et ainut sitten tuli vähän säätöä, mutta töihinkin mä sitten soitin, että en mä halukaan olla lomalla, että mä tuun töihin. No niin. Et sekin onnistui siinä mielessä. Joo. Ihan ok. Joo. No mitäs, se oli nyt 2020, ja sitten sä oot sen jälkeen, onko 22? Joo, 22 oli sitten jälleen syksy. Siellä oli sitten Maltan kisaa, Arnoldit Espanjassa, sitten oli SM-kisa, PM-kisa, ja sitten ihan viimeisenä joulukuun, marraskuun hujakoilla niin oli Ruotsissa Stockholm Classic. Joo. Ja silloin mä tosiaan pääsin 3. SM-kisoissa, olisin saanut, silloin oliko se Korea sitten silloin niin kuin MM-kisoissa, ja mulla ei ollut vaan yksinkertaisesti rahaa lähteä sinne, että mä jouduin sen skippaamaan, mutta sitten mä lähdin sinne Ruotsiin kisaamaan. Siellä mä olin 2 pisteen erolla voittajaan. Ne on tosi tiukkoja. Joo, ja se oli hauska kisa, siellä olisi ollut ihan rahapalkinnotkin niin kuin ykkösille, mutta otettiin overalli, että se oli ihan hauska kokemus. Joo. No niin, okei. Joo. Siellä otettiin 2 ekaa. Ne oli niin pienet sarjat. Niin, joo. No niin. Mutta joo, siinä se Arnoldit oli aivan katastrofi
siitä mä oon jauhannut aika paljon tuolla aikaisemmin, että se oli, ei mennyt putkeen itseltä lähinnä kaiken näköisten sattumusten kautta. Haluatko sä jotain avata? No siis se oli lähinnä sellainen, että joo, mä olin ottanut kaikki hiukset ja meikit sieltä venäläiseltä tekijältä, maksoin itteni siitä kipeäksi, menin 2 yöllä sinne. Mun väri meni saman tien ihan vihreäksi, koska se oli niin kuuma. Meikki oli ainakin tunnin myöhässä ja mä hikoilin entistä enemmän. Se meikki oli aivan kaamea mun mielestä. Siis musta oli kamala, että mä otin huippumeikkaajan ja se teki musta aivan hirveän näköisen. Mä en yhtään ollut niin kuin oma itteni. Sen jälkeen mä olin ihan ajoissa päkkärillä, mutta sitten meillä oli tää meidän fitnessposse ja he oli sitten tosi myöhässä ja kisat vaan aikaistu. Mä lähettelin tässä viestiä heille, että mistä ootte? Sitten mä lähetin Suomen joukkueenkin ryhmään, että hei, täällä alkaisi olemaan nyt meikäläisten bikinit kohta. Niin sieltä sitten yksikin, taisi olla toi Roosa, joka juoksi sitten niinku sieltä niinku suoraan ulko-ovista meidän jonoon. Ja se oli se, kiitos kun laitat viestiä. Että se oli ihan semmoinen, niinku, että kaikki keskittyminen meni ihmeelliseen häsäämiseen. Ja sitten kun ei ollut oma itsensä eikä hyvä fiilis, niin se meni sitten ihan semmoiseksi. Joo, se on ihan tässä luukkeessa semmoinen, mikä miellyttää itse, niin se vie tosi paljon pois. Se vie tosi paljon ja sitten vielä kun harmittelee, että se väri on semmoinen ja kaikkea tuommoista, niin joo, nämä on näitä. Joo, ei siellä Koreassakaan silloin mennyt kyllä meillä hyvin, että just näiden väriä ja kaikkea, siellä oli niin paljon showta. Ja... Joo, mä seurailin sitä sitten somesta tiiviisti. Mä sanoin, että toi ollut kyllä aika säätöä, mutta kyllä mä silti harmittelen edelleen, että se olisi ollut makea kokemuksena. Niin, juu. Kyllä. Mutta ei voi mitään, nämä on näitä. Jep. Joo, eli nyt oltiin 2022 syksyssä, niin no niin, sittenhän tullaankin jo sitten viime kevääseen, Joo. 24 kevääseen. Joo, ja se oli aika nopea päätös, että mä muistan silloin Arskoista, kun lähdettiin bussikuljetukselta sieltä, niin mä oon silleen, että okei, keväällä 26 mä sit kisaan, että mennään siihen ja tein siitä aika nopeasti sitten pläänit, että minkälaisen kisakauden mä haluun. Sitten mä olin silleen, että mä oon niin pitkään haaveillut semmoista niin kuin Euroopan kiertueesta, kun mä seurailen tosi paljon noita kansainvälisiä bikini-naisia tuolla, niin nehän kisaa tyyliin joka viikonloppu jossain eri maassa ja kaikkea mahdollista, ihan siis jäätävää settiä. Mä oon silleen, että toi olisi semmoinen makea kokemus, että ton mäkin haluan vetää sitä. Joo. Sitten mä lähdin vähän miettimään, että kuinka monet kisat olisi niinku realistista vetää niinku siinä kevätkaudella, koska mä tiedän, että jos koko vuoden kisaisi, niin se olisi ehkä vähän liikaa, niin kuin ainakin itselle. Joo, varsinkin jos tulee ottaa useampia kisoja, niin kyllä se sitten se verottaa jo niin paljon. Että... ja sitten se tietysti piti vähän niin kuin, tai vähänkin enemmänkin niin taloudellisesti suunnitella, että se, kun sä kustannat aivan kaikki itse, niin se ei ollut mitään halpaa hupia. Ja mä siis lähdin siitä 22 vuodesta, niin kuin mä tein Excelin, että tämä on mun säästösuunnitelma tänne arviolta, mä tarvin näin paljon rahaa. Ja joka kuukausi laitoin säännönmukaisesti niin kuin jemmaan ja skippasin lomat ja tein ylitöitä. Ja sitten kun en ole millään huippupalkka-alalla, ihan peruskaupan ala, niin ei siinä nyt ihan miljonääriksi tule hetkessä. Joo. Kerropa vielä kuulijoille, että mitä sä siis teet työksessä. No siinä vaiheessa mä tein vielä Intersportissa sporttimyyjän hommia ja olin siellä aika aktiivisesti. Sitten tuossa viime vuoden lopulla mä sain viestin tuolta Olefitistä, että he tulee Vorssaan ja aloitin siellä sitten pikkuhiljaa niin kuin respassa ja PT-hommia ja tämmöistä ja just siinä aika sopivasti sitten helmikuussa niin irtisanouduin. Ja pääsin siitä aika mukavasti sitten saman tien hommiin, kun mulla oli ne kaikki lomat hemmassa yli kuukauden verran, niin mä olin 1 päivän mun irtisanomisen jälkeen niin kuin duunissa ja sitten mä pääsin vaihtaa Olefittiin, kun mun lomat piti pitää niin kuin siinä pois, niin kuukauden irtisanomisaika meni aika nopsaa. Ja sitten se oli aika mukavaa, että tuolta oltiin tosi joustavia, kun mä sanoin, että mulla on nyt tämmöinen kisaplääni, että mä oon tosi paljon poissa ja tämmöinen. Se oli vaan, joo, ei mitään. Hän ymmärtää tämä kuntosalin perustaja, niin sain mennä aika vapaasti. Tosi hyvä. Se oli tosi hieno. Yleensä silleen, että ei kannata välttämättä tehdä hirveän isoja muutoksia kesken. Joo, ja itsekin olen aina kaikille sanonut, että sit ei niinku mitään töitten vaihtoja, ei mitään isoja niinku projekteja, ja sitten itse vaan, mä aika irtisanoudun. Niin, ja sitten vähän perustettiin yhdistystäkin siinä. Niin oli, joo. Arkakisat järjestettiin. Just näin, joo, siinä oli vähän kaiken näköistä, mutta kyllä se oli itselle semmoinen siis vaan positiivinen muutos, että itseltä se kuormitus sitten taas niin kuin väheni tosi paljon,
koska mulla oli tosi paljon duuneja siellä kaupalla, ja mun olo oli ollut jo hetken aikaa semmoinen tosi kuormittunut, niin tuntui tosi kevyeltä, että se oli semmoinen positiivinen muutos. Että semmoisia toki voi tehdä, mutta on toi aina vähän riski sit hypätä niin kuin tolleen vähän yhtäkkiä. Joo, ja toikin oli hyvä, että siellä oli ymmärrettäväisiä tohon, että oot nyt kisaamassa ja sulla tulee näitä reissuja poissaoloja. Kyllä, joo. Järkkää se alun sit sillä lailla. Ehdottomasti, että se oli tosi hyvä. Joo, mutta sä olit tosiaan sitten jo ruvennut heti suunnittelemaan niin kuin 2-2 kisojen jälkeen tätä seuraavaa kautta. No se, mitä pystyi niin suunnittelemaan. Tietysti sitten 2-3 vuoden aikanahan niitä vasta julkaistaan niitä kisoja, mutta siinä pystyy vähän niin kuin katsomaan, että okei, missä voisi olla realistista niin kuin kisata, missä on hyvin järjestettäviä kisoja tai helposti mentäviä ja edukkaita tai hyvälaatuisia. Niin peilaa vähän siihen, miten yleensä on järjestetty. Just näin. Josko ne tulee, niin joo, sillä että ehkä tänne, jos olisi. Että oli siellä pari paikkaa, joihin mä olisin toivonut, että oltaisiin päästy, mutta ei ollut kisoja, niin sitten ei menty. Joo, mitkä ne olisi ollut? Se oli oliko se Montenegro vai mikä toi? Oli toi Jaana Manner kisas siellä silloin keväällä, mutta ei vitsi, että tosi makea, vähän kuulusteli Jaanaa siitä ja sitten ei niitä tullutkaan siinä seuraavana vuonna. Se oli vähän harmi, koska se vaikutti tosi kivalta. Joo. Ehkä joskus tulevaisuudessa. Ehkä, joo, kyllä nekin tulee. Joo, mutta toi oli hyvä tosiaan, että puhuit tuosta budjetoinnista, että koska varsinkin kun meinaa ajatella, että menisi monta kisaa, niin sitä ei vaan niin kuin jostain vaan repästä sitä rahaa. Että... Joo, ei todellakaan. Ja sitten just, että niin kun, se on ihan niin kun pakko vaan niinku kertoa ihmiselle, että ei mulla ollut mitään niinku supersponsseja tai en ole voittanut lotossa, enkä ole missään niinku, en ole missään insinöörihommissa tai missään tämmöisissä, että ihan niinku työllä vaan tehtyä säästämisellä ja fiksua rahalla käytöllä. Joo, ja tämä laji kuitenkin itsessään on sellainen, että tämä vaan vie rahaa, että tämä ei tuota, että jos on joku herapussi joskus voit jostain voittaa tai niinku säkällä saada käteistä satasen, niin siinä se aika lailla on. Joo. Ei oikein, niinku, raha ei liiku näissä piireissä. Kyllä. Ei valitettavasti. Jep. Joo, no miten se sitten se kausi lähti, tai miten sä olit ensinnäkin, oliko ekat kisat mitkä, lähdetään siitä liikkeelle? Mun ekat kisat oli ihan Fitness Classic Vantaalla. Joo. Eli siitä starttailtiin, koska ajattelin, että me aloitettiin kyllä dieetti jo siinä elokuussa tosi hyvissä ajoin, mutta ei sit viittitty ottaa aikaisemmin niin kuin liian kireät kuntoon, koska se oli kuitenkin yksi pääkisoista toi Fitness Classic, koska mä halusin sen EM-paikan. Että se oli semmoinen, niin kuin, että se oli eka targetti ja siitä sitten niin kuin lähti kunnon pyöritys päälle. Ja mä olin kyllä tosi tyytyväinen, kun mä olin 3. siellä. Että se oli se, niin kuin, että top 3, kun mä pääsen, mä voin olla tyytyväinen. Se oli kuitenkin tosi kovaa kilpailua, kovaa tasoa, niin vitsi, mä en muista, milloin mä oon jännittänyt siinä palkintojen jakojonossa niin paljon. Mä en muista, kuka se oli, kun katsoi sieltä, että herra jästäs, onko sä kunnossa, kun sä oot ihan niin kuin... Tärisikö sä vai? No melkein joo, mä olin ihan supervakava ja melkein kalpea kuin siinä meikissä voi olla, mutta kuitenkin, niin joo, melkein itku tuli oikeasti, mutta 2 pisteen erolla olin sitten tuosta Roosasta, joka oli toinen ja sain sen paikan, niin se oli sitten semmoinen kiva päästä sinne. Kun mulla oli kuitenkin kaikki lennot ja kaikki tyyli melkein varattuna jo silloin. Niin, että kyllä mä sinne menen ihan samana varaan nää. Mennään sitten lomailemaan, jos ei pääse. Joo, kyllähän moni tekeekin sitä silleen, ja on ne halvempi ottaakin hyvissä ajoin. Kun tiedetään, että niitä ei kustanneta kuitenkaan. Tai jokaisen pitää itse, vaikka olisi ykkösenä, niin pitää itse. Niin on, että sä saat sitten sen pienen tukirahan voittaessasi. Mutta siitä sitten niin kuin lähdettiin aika nopsaan sitten Prahaan, oli Mr. Universe Pragu, miten se sanotaan englanniksi? Se on vähän hyvä. Ja se oli sellainen, että mä olin vaan käsittänyt, että Prahassa on niin kuin hyvät kilpailut ja kova taso. Niin se oli sellainen, että sinne on helppo mennä myöskin. Tykkäsin ihan sikana. Mä olin, mun pitää luntata täältä, että moneskos mä olin. Joo, mä olin 5. 9. Että oli tosi tasainen kilpailu, mutta sillä, että 2 kauden KV-kisaksi ihan jees. Olisi tietysti taas toivonut, että olisi ollut parempikin, mutta se oli tosi positiivinen kaiken puolin se kokemus. Missä kohtaa vaiheessa se sitten oli, klassikki oli varmaan siinä huhtikuun alussa, eikö ollut? Joo, 7.4. Ja sitten koska tämä Praha oli? No tämä oli ihan seuraavana viikonloppuna. Joo.
Et mä olin siitä, niinku, oliko mä pari päivää tyyliin kotona Vantaan jälkeen, ja sitten me lähdettiin jo Prahaan, kun mä oon sitten vielä semmoinen niinku kisareissaaja, että mä oon mieluummin useamman päivän ennen kisoja siellä paikan päällä, ettei vaan tule niinku mitään probleemaa. No on se, kun et voi tietää lentojen viivästymisistä, tai miten näin. Se kunto vaikuttaa sitten lentämiset siihen kuntoon. Joo, ja sitten kun siinä on kaikkea kauppareissua ja paikkaan tutustumista, niin sitten mä ehdin niinku käymään päivää ennen rekkaripäivää, katsoa, että okei, tää on tää mesta, huomen tänne, ja sitten se on jo vähän niinku tuttu se liikkuminenkin sieltä paikasta toiseen, koska mä menin tosi paljon julkisilla sit niinku kisapaikoille. Joo. Oliko sä yksin reissun päällä? Vai Johannes oli jokaisella reissulla mukana. Onko se ollut niin kuin noin aikaisempina vuosinakin sitten, kun olet lähtenyt pidemmälle? Lähestulkoon aina. Et ainut oli PM-kisa Ruotsissa 18 ja sitten Arskat silloin 22, kun se ei ollut mukana. Joo. En muista minkä takia ei ollut, mutta siinä oli jotain estettä. Niin, mutta muuten on aina halunnut olla mukaan, ja kyllä se niin kuin tietysti oma apunsa sitten on, kun siellä on valmentaja vähän niin kuin auttelemassa. Vaikka sanotaanko, että meikäläinen noissa kisareissuilla ei nyt aina ole sitä parasta seuraa. Joo, yleensä se on vähän sillä. Voi olla välillä pinnakin kireellä. Välillä joo, ja sitten varsinkin toi, kun niin kuin, mä oon tosi tarkka aikatauluista ja kaikista, ja mä haluan olla joka paikassa ihan superajoissa. Niin sitten se, että kun toinen puhuu niin kuin aika järkeviä, että ei tarvitse mennä sinne 3 tuntia aikaisemmin sinne lentokentälle, että se 2 tuntia riittää. Ei riitä. Mitä jos jotain tapahtuu ja kaikkea tämmöistä ja muutakin stressiä ja kaikkea. Niin kyllä se niin kuin, onneksi Johannes on oikein tommoinen niin kuin lehmän hermoilla siunattu. Se on hyvä kyllä noissa tilanteissa. Kyllä. Joo. No mites Prahan jälkeen oli sitten sitten me jatkettiin itse asiassa Mr. Universe Liechtensteiniin. Se oli sitten siitä, oliko se jo seuraavalla viikonloppuna 20. päivä. Ja mietin, että miten me edes sinne mentiin. Me taidettiin mennä itse asiassa Prahasta junalla Müncheniin, oltiin siellä muutama päivä, ja sitten Liechtensteiniin. Okay. Se oli semmoinen, että haluttiin mennä nyt Saksaan, tai siis minä halusin käydä siinä välissä, ja sitten siellä oltiin sitten tosi nopea viikonloppu, ja se meni ihan superhyvin. Mä olin toinen, se tuli ihan puskista. Meitä oli siinä kuitenkin, siinä oli 5 kilpailijaa, mutta kuitenkin että 3 pisteen erolla sitten tähän Anna Kuskianiin, joka on ollut siis tämän vuoden niin kuin ihan siis, en tiedä kuinka monet kisat se on käynyt, mutta monta pro-korttia napannut, niin sillä on ihan makeata, että pääsi olemaan niin kuin hänen jälkeen siinä. Ja 5 pistettä oli ero. Tosi kiva kisa. 3 pistettä ero, no kuitenkin. Mutta tosi kiva kisa, mutta se venyi tosi pitkäksi se kisapäivä. Et me oltiin lavalla varmaan joskus 10 tai joskus. Sitten Miten te olette arvioinut, että koska olisi suurin piirtein ollut? No olisiko se ollut siinä joskus iltapäivästä, olisi ollut meidän arvio ehkä. Joo. Tai joskus viimeistään 6 tai jotain. Et Jaanakin oli silloin tosiaan, tuli Suomesta sit kisaamaan sinne ja me mentiin yhdessä kisapaikalle joskus kello 11 aikaan aamupäivällä. Kellon ympäri sitten. Jouduttiin sitten hengaa siellä pikkasen ja sitten päästiin, se oli 10:30 tai 11 maissa, kun ne palkinnotkin jaettiin, että tosi super myöhään. Et eipä siellä sitten ole paljon enää paikkoja edes ollut auki, että mihin olisi päässyt syömään. Niin, varmasti joo. Ja sitten se oli oikeasti tosi pieni kaupunki. Siellä ei ollut yhtään mitään. Joo. Ja oliko se kerta, kun Jaana sillä oli joku säätäminen, että se piti ehtiä jokin lennolle? Joo, silloin oli just tämä, että se niinku mietti, että skippaako se palkintojen jaon, että hänen pitää päästä siihen viimeiseen junaan, että hän ehtii niinku lentokentälle ajoissa. Niin ehti just palkintojen jaon ja sitten joku heitti vaan sen sinne juna-asemalle joku tuomareista, päkkärituomareista ja sitten silläkin oli kyllä aikamoinen seikkailu. Mutta ihan mahtavia juttuja oikeasti niin tulee näistä. Jää mieleen kyllä sitten. Joo. Siinä hetkessä ei niin kiva, mutta myöhemmin ihan hauska. Ei, ja siis itselläkin se Liechtenstein oli vielä sellainen, että me oltiin siellä vähän syrjemmässä, keskusta siinä, mutta kun oli sunnuntai se seuraava päivä, siellä ei ollut mikään auki, muuta kuin maailman pienin kauppa siellä juna-asemalla, niin mullakin oli vähän sellaista, että mistä mä saan safkat, niin mulla oli onneksi, mä toin Saksasta tonnikalapurkin, sitten mä löysin sieltä jonkun keiton, mihin mä laitoin vaan vettä, sitten mä niillä pärjäsin. No sitten mä olin ostanut vielä sitä varten kananmunakeittimen,
Mutta mä en tajunnut, että siellä olisi adapteria tarvinnut, se ei mennyt sinne seinään. Niin kuin noinkin pitäisi aina sekata, että jos tarvitsee joku adapteri. Voi ei, joo, sit mä niinku epätoivoissani laitan sitä, että ei tää mene tänne mun kananmunan keitin. Mä ostin tän sitä varten. Ei sinne mitään, kyllä mä selvisin ja lähdettiin aika nopeasti sieltä pois, kun mä tiesin kuitenkin, että Sveitsit ja nämä on aika kalliit paikkoja muutenkin olla, niin sitten me vaan niinku lähdettiin kohti Zyyrihiä sit seuraavana aamuna ja lennettiin sieltä sitten Barcelonaan. No niin, sitten vähän eri paikka. Mutta noi on just kyllä haastavia sit noissa reissuissa, että kun kuitenkin pitää koko ajan miettiä sitä syömistä, kun sä et voi vaan silleen, no jotain jostain. Joo. Sulla on se dieetti päällä ja sulla on niin kisat tulossa ja niin, näin, niin sitten tuommoiset haasteet, että jos se joka kaupat auki. Joo, siis aina pitää olla niinku mukana just noita niinku tölkkejä ja jotain niinku protskua ja kananmunat on siitä ihan kätsyjä, mutta sitten jos et saa keitettyä tai paistettua niitä, niin mä en ole ihan niin heviä, että raakana vielä vetäisin niitä. Old school tyyli. Joo, ehkä sekin olisi mennyt hätätapauksessa, mutta kuitenkin. Joo, ja tuommoisissa tölkkijutuissakin, no nyt tuossa välissä te ette lentänyt, mutta sittenhän pitäisi aina miettiä niissäkin, kun ne on ne koko rajoitukset ja kaikki, että jos lentokoneella kun menee, niin sitten pitää aina miettiä, että no mitä pystyy ottaa. Niin joo, ja kyllähän mulla aina ruumalaukku nyt on niin kuin kisamatkoilla useimmiten ollut, koska sitä rompetta on vaan tosi paljon. Ja varsinkin tämmöisellä reissulla, missä sä oot niinku kuukausikaupa tai viikkokaupalla ainakin matkan päällä. Mutta sen virheen tein, että mä otin aivan liian superlämpöisiä vaatteita mukaan, koska mä olin menossa Euroopan kevääseen ja Alpeille ei ole kauhean lämmintä keväällä. Eikä ollut Saksaskaan. Niin, ja sitten taas huomakkaa katsoa sääennusteet joka paikkaan ja varautukaa siltikin, koska sitten taas dietillä on kuitenkin siis kylmä. On aina kylmä, joten siis et sä tee mitään millään topeilla. Niin, joo. Mutta joo, se oli ihan kiva. Lähdettiin sitten tosiaan, lennettiin Barcelonaan. Me oltiin siellä sitten niinku noin viikko. Et siinä oli 1 viikonloppu väliä ennen sitten EM-kisoja. Niin en viittinyt. Mä en muista, mun mielestä me ei käyty tosiaan Suomessa siinä välissä. Et me oltiin vaan se, että okei, hengataan Barcelonassa sitten se viikko. Oli aika kallis viikko, mutta ihan jees. Koska majoitukset Barcelonassa ei ole mitään ihan halvimpia. Ei todellakaan. Niillähän on ihan kriisi niin kuin niin kuin paikallisillekin niiden asuntojen kanssa, kun ne on ihan älyttömän kalliita, eikä missään niin kuin ole. Joo. Pystyykö nauttimaan sitten, jos viikko oli vähän sellaista ekstra aikaa siinä, niin pystyykö silleen niin kuin nauttia siitä tolleen ihan täysin kesken kisaprepin? No ei nyt ihan sillai ehkä samalla lailla kuin niinku jollain lomareissulla, mutta kyllä siinä nyt semmoinen pari päivää oli vähän sellaista, että okei, että nyt vähän iisimpää ja kävelin tosi paljon siellä, kattelin paikkoja. Mä oon muutaman kerran käynyt Barcelonassa, niin en mä mennyt niihin turistipaikkoihin. Mä sitten vaan käppäilin ja etin jonkun hyvän salin siellä ja reenailin. Ja sitten käytiin vaan ruokakaupassa ja tehtiin safkaa. Et se meni aika lailla semmoista melkein levonkin merkeissä sitten, että se on ihan kiva, että sai vähän semmoista rauhaa sen 2-3 viikon show jälkeen, missä oli kaiken näköistä bussia ja junaa välissä ja lentoja. Ja sitten me lähdettiin siitä niin kuin muutamaksi päiväksi siihen Santa Susannan lähistölle ja sitten niin kuin tultiin päivää vai pari ennen niin EM-kisojen alkuun, niin sitten Santa Susannaa. Niin semmoinen pikku reissu siinäkin. Joo. Ja ei siinä mitään. Sitten olikin jo EM-kisat. Se oli silloin ihan vappuna, muistaakseni starttasi siinä. Niin se oli kyllä semmoinen ihan mahtava reissu. Että kyllä mä olin tosi niin kuin kiitollinen ja iloinen, että mä pääsin sinne edustamaan Suomea, koska se on ollut sellainen, mitä mä oon niin monena vuonna katsonut, että ei vitsi, että tonne pitäisi päästä. Mutta sitten se, että jos sä kisat syksyisin, niin ei sinne oikein ole mahdollisia päästä. Jos sä nyt säkälän tuu syksylläkin sinne kisaan. Joo, mutta kyllä se oli semmoinen niin kuin jo ihan oma etappiinsa sitten. Ja no EM-kisa suorituksena meni vähän silleen, että olisin toivonut vähän parempaa, no taas sitä sijoitusta, mutta se oma tekeminen ei ollut ehkä parasta itteensä. En tiedä sitten, oliko siinä sitten myös semmoinen tietynlainen jännitys tai semmoinen, kun pääsi sinne vihdoista viimein, niin se oli vähän semmoinen pettymys, kun mä olin 12, meitä oli 23 sarjassa, että siinä puoliväliin, mutta pitäisi olla parempi kuin puoliväliin, eikä mikään keskiverto, siis mun mielestä. Niin joo, totta kai sitä asettaa niitä. Joo. Mutta onkin jo haastavia sitten just, että miten se psykologia siinä menee, että sit kun on ne tietyt kisat, johon lataa
lataa sitä niin kuin painetta itselleen enemmän ja semmoista odotusarvoa, niin miten sen paineen kanssa pystyisi niin kuin suorittamaan kuitenkin tietyllä tavalla rennosti, koska niin. Sittenhän just monesti voi olla semmoinen, että no mä nyt vähän käyn ton kisan, ja sitten se on, niin kuin, menee tosi hyvin, kun se on tavallaan vähän rennommin otettu. Sehän siinä niin onkin. se rentous sitten niihin niin kuin tärkeisiin kisoihin, niin siinä on niin kuin semmoinen mielenkiintoinen haaste kyllä. Onko sä löytänyt siihen mitään niin kuin ajatusta? No en ole ihan varma, että kun mäkin olin silleen, että ei mua niinku tietoisesti jännittänyt ne EM-kisat sillä, että mä olin sillä, että okei, tää on ihan tämmönen ok, mutta silti tuli semmoinen omanlainen juttu, että ilmeisesti vaan pitäisi olla silleen, että menee puoli läpällä sinne, tai silleen, että okei, mä menen vaan kokeilemaan ja nautiskelemaan ja vaan vähän tekee jotakin niinku itsellensä, että ei niinku... En mä osaa sanoa, mutta kai se sitten vähän kouliintuu, että koko ajan mä paremmaksi tuun. Mutta se, että se on älytöntä, että kuinka monessa ikinä tämä kisakausi 5. vai 4. vai mitä tämä oli, niin silti on tommosia kompastuskiviä, mistä voisit ottaa niinku itse koppia, että hei, vielä vähän jotain niinku ja kyllähän sitä aina pystyy olemaan parempi, että ja niin sillä tavalla pysyykin se nälkä siihen, ettei niinku tavallaan sit tuu semmoinen, no ei mun tarvitse enää mitään muuttaa, että kaikki on tässä. Joo, ja sillähän mä oon pitkään niinku ehkä tässä niinku lajissa pysynytkin, kun mä oon aina ottanut semmoisen vähän isomman tauon siihen väliin, ja halunnut selvän kehityksen siihen seuraavalle kaudelle. Että aina on halunnut vähän enemmän lihasta jonnekin. Nyt mä halusin hyvän fysiikan kokonaisuuden, kunnon kireyden ja parhaan esiintymisen. Okei, mä pääsen sinne koko ajan, mutta silti sieltä löytyy sitä viilattavaa. Ja sitten se oli tosi kiva kyllä, että mähän pääsin sit edustamaan vielä FitPers-sarjaan. Niin, totta, se oli myös semmoinen kiva, että se vähän sitten auttoi siinä oman fiiliksen löytämisessä. Ja itse asiassa mä ja Jesse oltiin 9, eli me oltiin paras suomalaispari sieltä. No niin. Ja, niin lähellä finaalia, että musta olisi ollut tosi makea, että olisi ollut siellä sit, mutta se nyt oli vähän sellainen, että no mennään katselemaan tyyliä ja pitää hauskaa ja näyttäytyy vähän lavalla. Että se kyllä oli semmoinen, mikä sitten niinku antoi itselle semmoisen vähän paremman fiiliksen siitä koko kisasta muuten, mutta tosi hienohan se on kokonaisuutena sitten. Joo. Just näin, ja toikin itsekin on vähän tuolla kannalla, että on hyvä pitää vähän sitä taukoa niiden kisojen välissä, niin kuin kausien välissä, että vaikka toki kisaamaan oppii kisaamalla ja näin, mutta että sitten just se, että mitä sä sitten niinku kerkeet viemään eteenpäin, jos sä vaikka sitten kaudesta toiseen niin kuin keväästä syksyyn, syksystä kevääseen niin kisailit, tai niin kuin joka vuosi, vaikka vuodenkin välein, niin se on kuitenkin aika pieni aika, kun miettii, että no vaikka syksystä syksyyn, niin sitten siinä on se palautumisjakso kuitenkin, ja sitten kohta sä oot taas jo prepillä. Et varsinkin jos haluaa vaikka lihasmassaa vielä, eikä ole niin kuin just aloittelija, niin ei sitä vaan niin kuin tarttu parissa kuukaudessa sillä tavalla, että ei yhtään mihinkään. Ei missään nimessä, ja sitten itsekin, kun mä olin nyt tämän kisakaudella kireemmässä kunnossa mitä ikinä. Ja mulla vaan nyt sattuu olemaan vähän sellainen kroppa, että se vetää tonne niin kuin jalkoihin sen kaiken fläsän. Että sitä se joutuu kiristämään ihan tajuttomasti, että mä saan sinne mitään näkymää. Niin, että yläkroppa kiristyy aikaa sitten. Joo, se on ollut puolivälissä dieettiä semmoinen, että suonet paukkuu ja kaikessa, että wow, mikä kunto, mutta niin, vois olla. Se on niin ärsyttävää, että sitten joutuu tosi pitkään, että me kiristeltiin melkein ihan se 2 kuukautta ihan sinne viimeisiinkin kisoihin asti. Ainakin niin kuin yritettiin sitten ylläpitää sitä, niin kyllähän siinä sitten alkoi huomaa just yläkropassa, että alkoi niinku selkä vähän pienenee ja olkapäät ja kaikki, koska kyllä se ottaa sitten sieltä. Niin, juu. Että sitten jos sitä tekisi niinku koko vuoden, niin ei musta olisi mitään jäljellä. No se sitäpä justiinsa, että ei se oikein sitten, ja pidemmän päälle siinä moni muukin, että muu elämä kärsii, ja sitten taas se rahallinen puoli, ja se on niin kuin, että se ei ole vaan, että tosta on vaan kisaamaan. Joo, vaikka se siis ajatuksena taas, kun tästä on vähän palautunut, niin onhan se makeata, ja siis sillä, että ei vitsi, tekisi taas mieli, mutta siis järkeäkin pitää käyttää, ja oikeasti elämässä on paljon muutakin. Ja kyllä mulla itsellä niin kuin, esimerkiksi jo siellä EM-kisoissa yksi semmoinen, mikä varmaan vaikutti myös siihen, että mulla oli selänkaan ongelmia. Eli multa alkoi kramppailemaan mun toinen latsi ihan sikana, että mä en saanut selkää avattua. Me venyteltiin ja pumppailtiin ja venyteltiin sitä siellä, että mä sain sen koko ajan paremmin siinä päivän aikana. Ja kyllä se varmaan lavalla, mä en ole siis hirveästi edes katsonut mun EM-kisakuvia, koska mä olin niin kuin pettynyt siihen koko helahoitoon, just varmaan sain auki lavalla, mutta se jäi kyllä vähän semmoiseksi. Sitten tuli semmoinen häsä myös itsellekin, että okei, ei tässä tule mitään, niin varmaan vaikutti myös se. Niin. Että se alkoi siinä tosiaan jo
Jo vähän silleen kroppa sanoo, että hei, tässä nyt on jo vähän kaiken näköistä ollut, ja sitten kun on ollut ne useammat kisat jo alla, niin kyllä se varmaan. Voi olla, että se lähti ihan vaan jostain, kannoit vähän raskaampaa kauppakassia esimerkiksi. Se voi olla joku ihan pieni juttu. Joo, kyllä siinä vaiheessa, kun on pitkään kunnossa ja kaikki tuommoinen reissaamisen rasitus keholle. Ja... mutta ei se paljon tarvi. Ei. Miten, kun sä just puhut tässä nyt siitä, että se oli niinku pettymys se EM:n oma suoritus siellä näin, miten sä käsittelit sitä pettymystä sitten jälkikäteen? Ehdikö sä sitä niinku käsittelemään, niin kun sit seuraavat kisat tuli? No suhteellisen vähän. Mutta sitten tuossa niinku just Johanneskin sanoi, että hei, kun sä kuitenkin olit puolivälissä ja sitä ja tätä ja kaikkea, ja siellä on kovia muijia, siellä on tosi hienoja ihmisiä oikeasti edessä, niin kyllähän toi nyt ihan ok sijoitus oli, ja yritti vaan sitten, että okei, se nyt meni näin, ja tällaista tämä on, ja muutenkin just se, että ei saa takertua siihen sijoitukseen liikaa. Kaikki nämä tämmöiset, ja sitten vaan niin kuin, että otetaan katse seuraavaan, ja nyt tiedetään, että mikä homma, ja että tiedetään toi selkäjuttukin, että mitä me tehdään, että miten me saadaan se auki, ja katsottiin sitä sitten, ja kaikkea tollaista. Että kyllä se aika nopeasti oli sit loppupeleissä käsitelty, vaikka kyllä se vähän hiertää siellä edelleen vähän silleen, mutta ei niin pahasti. Joo. Että kyllä se siitä sitten. No miten te löysitte siihen selkään sitten apuja? Vai oliko aika vaan, joka teki tehtävää? Se oli oikeastaan aika ja sitten just hyvä venyttely ja sitten tosi varovainen treenaus. Ja sitten vaan niinku yritti, että okei, et ei sitten kanneta mitään hirveän niinku painavia kauppakasseja. Ja neitinä ei voi. Just näin, joo. Mutta ei siinä auttanut oikein mikään muu kuin vaan niinku ihan iisisti ottaminen ja venyttely. Että kyllä se siitä sitten pikkasen parani. Ja sitten oltiin muutaman päivän Suomessa. Muistaakseni jo, mä olin varannut totta kai niinku paluulennon. Mä en tiedä miksi, mutta sitten mä olin menossa sinne Skopjeen. Ehkä siinä oli joku työjuttu sitten, että halusin tulla Suomeen. Ja sitten kuitenkin siitä 25.5. oli sitten toi Hercule Grand Prix Skopjessa, Makedoniassa. Se oli lähinnä semmoinen, että musta oli jotenkin mielenkiintoinen kohde, koska en ole ikinä Pohjois-Makedoniassa käynyt. Harva on, koska siis en mä tiedä minkä takia menisi siis varsinaisesti sinne, niin se kiinnosteli niin kuin kokemuksena hirveästi. Ja edukas paikka se oli. Joo. Siis niin kuin halpaa ruokaa, taksit ihan halpoja ja se majoitus oli ihan tosi hyvä. Ja sitten en mä maksanut siitä paljon mitään. Niin silleen tosi kiva. Me oltiin joku 5 päivää siellä. Että ainut, että lennot oli ihan syvältä, kun me oltiin joskus 2 yöllä perillä ja muuta. Mutta se oli tosi makea kilpailu. Siinä mä voitin sarjani. Että se oli niin kuin ensimmäinen KV-kisan voitto. Tosin ei se iso sarja ollut, mutta kuitenkin, että ei siellä nyt ihan ollut mitään pilipalikilpailijoitakaan. Ja sitten oltiin tosiaan overallissa, missä sitten oli mahdollisuus voittaa pro-kortti, mutta se meni sitten just sille toiselle. Niin, et ihan niin kuin, oliko se 2 pisteen ero, siis ihan siis tiukasti meni ohitte se. Et soin hänelle, Natalie, kumpi hän nyt olikaan, niin aivan upea kilpailija, tosi kiva, me tutustuttiin itse asiassa Liechtensteinissa. Joo. niin soin kyllä hänelle ja hän on niinku siinä kunnossa, että ansaitsi sen kyllä. Mutta toi on hyvä silleen, että ei ole semmoista fiilistä sitten katsonut, että ei toi nyt olisi. Joo, silleen, että miten tämä nyt tälle meni. Just niin. Joo, mutta kyllähän se vähän silleen, että voi hittolainen. Totta kai se ottaa vähän, kun se on niin lähellä. Niin oli, joo, ja kun mä vähän niin kuin silläkin suunnittelin ton, että jos vaikka olisi irronnut pro-kortti, koska se on sitten semmoinen kanssa, että mikä olisi makea kokea ihan puolena. Kyllä. No miten jos tulisi pro-kortti, niin lähtisikö sä sitten sille? Ottaisitko vastaan? Ottaisin vastaan, joo. Että ei se en varsinaisesti niin kuin harkitsis, mutta kyllä mä sen tiedän, että siellä olisi sit niin kuin se tekeminen ihan törkeän kovaa. Että en mä varmaan siellä pärjäisi, mutta se, että saisi sen niin kuin kokea ja niin kuin nähdä senkin, niin se olisi tosi makea. Joo. Mutta jos se ei irtoa, niin sitten ei irtoa, mutta katsotaan sitten ensi kerralla. Joo. Mutta se oli kyllä tosi mahtava. Mutta sitten ei ole ikinä pistekortteja julkaistu siitä kisasta. Okay. Mä en tiedä miksei, mutta... Unohtunut. Joo, mä itse asiassa, olisinko mä Amillekin laittanut viestiä, että niin, että olisiko niitä pistekortteja, mutta ei ole kuulunut. Oliko, ei siellä varmaan ollut ketään suomalaisia silloin, vai oliko? Ei muita kilpailijoita ei ollut, mutta siis Aino-Maija oli siellä, ja sitten oli tämä, sanos nyt tämän, kuka muu siellä oli, hänen pisteitä
No en nyt saa päähän, niin mulla on niin huono nimi muisti. Joku kuitenkin joo, toinen. liiton puolesta Joo. oli pari tyyppiä, että No niin, oltiin sitten juu. samalla lennollakin, niin silloin se oli ihan kiva, että siellä No oli. niin. Mutta oli kyllä tosi mielenkiintoinen tapahtuma kaiken Joo. kaikkiaan. No mitä? Se oli sen verran pieni kisa, että se varsinkin se rusketuspalvelu, se oli tasan yksi nainen, joka laittoi sitä Axtonia vai mikä ikinä se onkaan, se joku uudempi. Ja se rusketusteltta oli vaan pystytty keskelle sitä päkkäriä. Siellä ei ollut mitään seiniä eikä mitään muuta kuin se teltta. Sitten Joo. siinä oli kyhätty joku asia, mikä vähän niin kuin oli olevinaan seinä, mutta se koko ajan kaatuili ja Ei. muuta. Ja sitten se vaan se nainen vaan, että okei, tänne seuraava. Ja sitten jonkun pyyhkeen kanssa, ettei näe niin. mitään. Ja sitten se vaan heilui se rusketusteltta, kun kaikille laitetaan rusketus. Se oli kyllä niin kuin mielenkiintoinen. Mutta ei se maksaa kuin 50. Okei, ja hän sai kuitenkin hoidettua kaikki sitten Hän sai siellä. kaikki hoidettua, joo, mutta se oli kyllä vähän koomisen näköistä. No joo. Mutta tosi pienet kisat ne Niin. oli, että iltapäivästä oli jo niin kuin loppu. Okei, Et joo. sillä lailla tietysti ihan kiva, Niin, joo. että ei tarvinnut tönöttää siellä sitten enempää. On. Mutta se rusketus oli mielenkiintoinen. Muuten oli sitten ihan ok kaikki. Muuten oli ihan ok kaikki, joo, mutta Skopje. Mutta suosittelen kyllä niinku ainakin kohteena, että Joo. et se oli mun mielestä tosi hauska, Joo, omaperäinen ja halpa. Niin Paljon ei sinne mun- kestää lentää? Ei sinne ollut kuin joku, olisiko 5 tunti, Niin, 4 juu. tuntia. Ei ollut mun mielestä paha, mutta Joo. muistaakseni se oli vaihdon kanssa. Olisiko siellä, missäs me vaihdettiinkaan, Riikassa, Joo. koska ei se ollut suoria lentoja. Niin, juu. Niin, sinne oli semmoinen, ja sitten se oli tosiaan vähän syvältä ne lentoaikataulut, mutta Joo. kuitenkin. Ja siellähän ei siis, se oli vielä, kun se ei ole EU eikä Schengen-maa, niin sieltä piti sitten mennä niin kuin kansainväliselle puolelle ja muuta Joo. tuommoista. Mä en tajunnut alkuun sitäkään. Sen tiesi, että euroja siellä ei käytetä. Joo. Hyvin pärjäs. Olitko selvittänyt jo siinä kohtaa, että tarvitseeko sitä adapteria? Ehkä sen verran. Ja sitten me oltiin selvitetty se, että miten siellä on esimerkiksi netin ja niin kuin mobiilin käyttö, koska onneksi huomattiin katsoa se, koska se oli niin kuin miljoona kertaa kalliimpaa kuin jossain Sveitsissä, jossa sielläkin oli kalliimpaa. Joo. Niin kaikki vaan niin kuin poikki. Ja sitten me Niin. käytettiin lähinnä vaan niin kuin ilmaisiin, että ei Niin, mitä oli, wifiä. mitä oli Joo. sit kauppakeskuksessa ja jossain meidän majoituksessa. Juu. Että pärjäsi ihan ok. Joo, toi on kyllä sitten, kun menee EUn ulkopuolelle, niin kyllä kannattaa tarkastaa etukäteen, että Juu. ei tule sitten pikku laskua Joo, vierestä päin. sehän siinä onkin. Että ei Joo. tarvinnut paljon ladata, niin sulle oli tullut jo ihan reippas Joo, lasku. mutta on onneksi, että nykyään kuitenkin Wifillä pääsee jo aika pitkälle sitten. Pääsee joo, eikä sehän nyt aina tarvinnut sitten sen kummemmin nettiä. Niin, ja Mut ihan no- hyvääkin yleensä tekee. Tekee, joo, se on Niin. ihan totta. Joo, Ehkä siellä jo tulee tarpeeksi roikuttua muutenkin. Niin. joo välillä vähän liikaakin. Joo. Mut ei Mites sitten jatkuu? Joo, no sitten mun piti päättää kauteni 2.6. Mentiin tonne Unkariin. Eli me lennettiin suoraan Skopjesta sitten tonne Unkariin ja Budapestiin oli toi Diamond Cup Budapest ja sitten oli Bikini Cup, eli se oli 2 kisat, mikä oli ihan kiva saada sitten päivällä niin kuin 2 kisasuoritusta eri kisoissa. Aika jännä, että se niinku bikinikappi tuolle erikseen. Joo, siellä oli niinku fitness, tai toi Fit Model ja Bikini Cup niinku just silleen erikseen, ja Joo. sitten oli Diamond Cup, missä oli sit muitakin lajeja. Mä en tiedä, mikä siinä oli sit syynä, mutta paha sanoa. Ja Diamond Cup oli sitten niinku pro-kvalifikaatio, Joo. eli siinä toisessa ei ollut Niin. muistaakseni mahista Joo. pro-korttia. Ja siellä mä olin toisessa 5., toisessa 4. Et se meni silleen ihan ok. Joo, meitä oli 10 toisessa ja 13 toisessa kisassa. Et sielläkin oli kyllä tosi paljon kilpailijoita Joo. ja tosi kovia kilpailijoita. Et se oli kyllä ihan ja hyvin järjestetty kisa, mä tykkäsin. Okei, joo. Et vaikka siellä oli kans taas pitkä päivä, kun oli 2 kisat, niin ne kaikki toimi tosi hyvin ja puitteet oli makeat, siellä oli messut ja kaikkea. Että Niin ne oli kaikki siinä yhtenä päivänä kuitenkin. joo, ne oli kaikki siinä Joo. yhtenä päivänä. Ja se oli tosi selkeä se kisapaikka ja semmoinen iso ja hienot savukoneet ja kunnon näytöt ja kaikki. Niin se oli kyllä hieno. Joo. Tykkäsin, että olisi taas voinut olla parempi se sijoitus, Niin, mutta se, kisat kiva. Joo, ja sillä, että ei se, niinku, se meni vähän niinku siihen samaan putkeen.
Siinä vaiheessa se alkoi jo vähän tuntua, että semmoiselta niinku, aika rutiininomaiselta ja vähän sellaiselta niinku, vähän jo työltä melkein, että sillä, että okei, taas nämä pakkelit naamaa, hiukset kiinni ja bikinit ja rusketus ja joo, pumppailut ja nyt vaan mennään ja tehdään parasta, mitä pystyy tekemään tässä vaiheessa ja katsotaan, mitä käy. Niin, pystykö virittäytyy sitten vielä, tuossa mä en enää pysy laskuissa, että monesko toi oli jo, monesko maa ja... Joo, hyvä kysymys, en mäkään ole varmaan, mutta kyllä siihen sitten taas toisaalta, kun siinä oli se rutiini, niin sai sitten taas silleen niin kuin keskityttyä, mutta en mä tiedä, kyllä siinä alkoi olemaan vähän sellaista, että hohoja tuntuu taas tämä säätö, että siitä menee semmoinen totta kai semmoinen tietynlainen hohde ja semmoinen uutuuden viehätys. Eihän se nyt ole hirveän pitkään enää mulla ollut, mutta siis entistä enemmän kuin on joku 6-7 kisasuoritus siinä, niin sit se on vaan semmoista, okei, nyt nää vaan tähän ja mennään. Ja tossakin kuitenkin on aika paljon, mitä pitää tavallaan, ennen kuin sä pääset ensin sinne päkkärillekään, niin se monta steppiä sulle estettä siinä matkalla. Niin on värit ja meikit ja tukat ja härdellit ja syömiset ja treenit. Joo, ja sitten kaikki eväsjutut ja just kaikki, että meilläkin oli tosi lähellä siinä Budapestissa ihan kiva pikkusali, millä pääsi, mutta sekin, että sä selvittelet kaikki salit, että mistä sä löydät, mihin pääsee kertakäynnillä ylipäätään, niin kyllä siinäkin on oma juttunsa. Ja sitten just silleen, että katsot, että okei, mistä mä löydän nyt suolamatonta kanaa tai maustamatonta kanaa, että mikä on kana niin kuin unkariksi. Niin just tämä, että kun pitää käännellä. Google kääntää nykyään kyllä ihan se hyvä. on tosi kätevä. Mäkin sitä Koreassa silleen kuva vaan jostain, mitä tuossa lukee. Joo, samassa kopiassa, kun siellä oli, mä en tiedä miksi niitä sanottiin, niitä kirjaimia, mutta ei länsimaisia kirjaimia, niin kyllä siellä vähän joutuu arpomaan, mutta ei se mitään, hyvin on vedetty ja ei se niin siis, itse on aika semmoinen rento, että ei se nyt, jos siinä nyt on suolaa siinä kanassa, niin ei se maailmaa. Se nyt on ihan, voi. Niin, juu, ja tuommoiset varsinkin niinku reissaamiset niin opettaa sen, että et se ei niinku voi kaikesta olla millin tarkkana. Joo, ei, ja se opettaa kyllä tosi paljon niinku semmoiseen niinku tietynlaiseen valmistautumiseen ja semmoiseen, niinku, että okei, kaikki ei mene putkeen, mutta sit toiset asiat voi mennä putkeen ja tietää sitten taas valmistautua eri tavalla sit seuraavalla kerralla. Joo, ja tulee varmasti semmoista resilienssiä, että sä saat sitten, että okei, nyt ei mennyt kuin mä suunnittelen, että ei tavallaan niinku lamaadu siihen hetkeen, vaan on saa että okei, miten mä nyt pystyn tässä niinku luoviin tämän tilanteen tästä. Ja sitten just toikin varmasti, että osaa varautuakin paremmin ja osaa ehkä pakatakin paremmin kamat ja just, niin että mitä pitää selvittää etukäteen ja kaikkea tämmöisiä. Sehän on semmoisia jännittäviä juttuja, joka kertaa lähtee. Ja nytkin kun miettii, nyt kun nauhoitetaan tätä, niin kohta on tulossa noin MM-kilpailut Tokiossa, niin siinäkin on monella kyllä, niin kuin, että kun on hyvinkin eksoottinen paikka, niin mitä helvettiä, siellä toimitaan. Just näin, joo, ja just niin kuin se kieli ja kaikki, kyllä. Niin kyllä se vaatii sen oman shownsa, että sama silloin, että jos mäkin olisin sinne Koreaan lähtenyt, niin sekin oli niin nopea aikataulu, kaikki se viisumit ja kaikki, niin huh. Joo, mä voin kyllä sen verran sanoa sitä, että mullakin oli sille, että mä en ollut siis mä olin jo vähän niin kuin luovuttanut siinä kohtaa, kun oli niin kuin kisaprepin aikana siitä, kun mulla oli vähän semmoinen ollut, että pakkovoitto pitäisi tulla, niin kuin, että nyt se kulta tällä kertaa. Niin, mutta sitten mä olin sen niin kuin saanut karisteltua pois, ja sitten mä olin jo ajatellut, että no en mä tuu sitä paikkaa, tai jos mä tuun, niin mä saan 2. tai 3. ja en mä ehkä sitten niin kuin lähde kustantaa sitä. Joo. Ja sitten mä olin jo sopinut kaikki työtkin sillä lailla, että no sitten työt jatkuu kisojen jälkeen, niin kuin NF- ja SM-kisojen jälkeen. Joo. Ja kappas kummaa, kun sitten se kulta tuli ja se paikka tuli, ja sitten mä olisin, että oi vitsi, että seuraavalla viikolla, tai siis sunnuntaina, kun kisat on kaikki ohi, niin sitten siinä on vaan se seuraava viikko, ja sitten me lähdetään jo niin kuin maanantaina. Ja sitten pitää niinku säätää kaikki, että okei, mun täytyy nyt niinku tuupata tää väli täyteen töitä, koska sitten mulle tulee se viikko pois. Ja sitten piti kaikki just nämä viisumihommat ja kauheasti lippulappusia. Ja sitten oli nämä koronajututkin vielä, kaikki terveysseulat ja selvitykset. Ja se oli se, mä muistan sen väliviikon, se oli vaan ja nyt vaan hoidetaan töitä ja sitten okei, nyt lähdetään. Joo, ja se piti ilmoittaa tosi nopeasti, että lähdetkö sinne ylipäätään. Joo, että siinä sitten päivässä silleen, palaudut kisoista ja sitten järjestelet kaikki asiat, niin nice. Mutta eipä tarvinnut kauheasti niinku miettiskellä, että vielä pitää jatkaa dieettiä, kun sä vaan niinku suoritit asiat ja lähdit. Joo, itsekin silleen, että niinku olisi ollut ajatuksen tasolla ihan hauskaa, että olisi niinku syksylläkin jatkanut, mutta kyllä se, niinku, että
oikeasti tästä NFVstä niin kuin Japani ihan törkeän pitkä. Tämä on tosi pitkä. Niin kyllä siinä niin kuin saa olla tosi tiukilla tai pienen hölläyksen tehdä tai muuta, niin ei olisi kyllä niin kuin meikäläiset enää tosiaan ainakaan kevään jälkeen niin kuin lähtenyt. Että sittenhän mun piti tosiaan Unkariin lopettaa se mun kausi. Mutta sitten mä sain, olisikohan se siellä Skopjessa, ja mä sain päähäni vielä, että itse asiassa tuolla olisi Prahassa vielä yhdet kilpailut, että kyllä mä voisin sinne vielä mennä. Että pistin vaan töihin viestiä, että hei, itse asiassa, että voinko mä olla vielä seuraava viikonlopun pois, että mä menenkin kisaamaan vielä. Mä vähän katsoin, että okei, tilillä on vielä sen verran rahaa, että pystyy vielä siitä riipaseen. Ja sitten lähdettiinkin sitten, oltaiskohan mä mietin, että lennettiinkö me peräti Suomeen takaisin Unkarista, koska mun lennot meni miten meni. En muista enää, koska se oli kyllä semmoista haipakkaa. Mutta Prahaan sitten päädyttiin sieltä, mistä lähdettiinkin keväällä uudestaan. Ja sitten oli niin kuin Diamond Cup Gzechia, mä en tiedä miten se sanotaan. Se ei ollut ihan Prahassa, vaan semmoisesta puoli tuntia Prahasta jonnekin päin, semmoisessa Milovisessa. Ihan sikopieni kyläpahanen, mistä ne kisat pidettiin. Sekin oli semmoinen ihan oma juttunsa sitten sen majoittamisen löytämisen siinä aikataulussa, koska kaikki oli jo puukattu melkein, mitä siinä paikassa oli. Niin löysin semmoinen törkeän kalliin jonkun vaan sieltä. Ja ei mitään, se oli oikein positiivinen, kun mä olin 3. sit siellä. Ja siis se päivä oli jo vähän sellainen, että mä olin kyllä niin väsynyt kaikesta reissaamisesta, ja niistä kisoista ja kaikesta, että vähän oli vähän silleen, että oliko tämä nyt ihan pakko tunkia vielä, mutta silleen, että tätä oli saa... jotain vielä niin kuin drivea, kun sä sen sitten olit puukannut kuitenkin. No oli jotain jo jäänyt vähän, mutta kyllä se vähän oli sellainen, että okei, että suoritetaan nyt tästä alta pois ja lopetetaan tämä homma, että tämä alkaa olla jo vähän rankkaa, kun oli 3. viikonloppu taas putkeen kisoja. Ja kaikki matkustelut siihen. Sitten mulla oli jotenkin semmoinen ihan kakkafiilis sinä päivänä. Mä vaan kriiseilin ja siellä oltiin taas hyvissä siellä päkkärillä ja kyseltiin, että milloin mentäisiin lavalle. Sitten se oli hyvä, kun mä menin kysymään, että varmaan alkaisi olla ei vielä vartti. Me lähdettiin melkein siitä pois, kun mä rupean katsoa mun sarjalaisia, esimerkiksi se Anna, oli siinä jonossa, ja ne alkoi valua sinne, tiiätkö, jo niin kuin, meitä oli joku 6 tai 7, mitäköhän meitä oli, niin tiiätkö, niin kuin kävelyyn. Semmoiset hetket, että mun pitäisi varmaan olla tuolla, että toi näyttää ihan siltä, että mun sarja on. Sitten no itse asiassa joo. Niin kuin, onneksi mä olin vähän pumppaillut, tiiätkö, ja muuta tämmöistä, mutta niin kuin, ei ollut paljon, etteikö mä olisi missannut koko hommaa. Ehkä ne olisi varmaan kuuluttanut siellä sitten, että missä tämä ja tämä on. Oliko ne sitten jotain niin kuin lavan takaa tuomareita, jotka sulla oli sanonut sillä? Joo, ja ne oli ihan siinä niin kuin lavan, niin kuin, että mistä mennään lavalle, siinä vieressä vielä. Ne ovat, ei vielä, että niillä oli joku... Ne oli hyvin pihalla. Joo, ne oli tosi pihalla. Että joo, taas oppi, että aika valpas saa olla sielläkin. Mutta tosi hyvinhän useimmissa noissa kyllä niinku kuulutettiin ja etittiin. Että kyllä siellä nyt jonkin verran huolehditaan, mutta toikin justiinsa, että kyllä siinä saa silti valpas olla. Niin, koska sitten vaikka pihalla kuulutettaisiin, sä voit olla tavallaan niinku kauhean keskeneräinen vielä siis niin sehän siinä onkin, lavalle. Joo. Niin, kyllä se oli vähän silleen huitasuvaa ja silleen okei, nyt mä oon täällä ja nyt se on tehty. Ja sitten mulla oli ihan superhuono fiilis, kun mä tulin sieltä lavalta ja mä olin ihan silleen just Johanneksen melkein niin kuin itkupotkuraivarin sain, että tää meni ihan päin helvettiä. Anteeksi mun kielenkäyttö, mutta se oli siis, se oli niin huono fiilis jotenkin, että ei tästä tullut mitään ja tää meni. Ja sitten mä olin kuitenkin 3. Niin. Se tuli ihan puskista se 3 ja sitten taas siinä. Sitten se on niin rentona. Se varmaan, että ei ole ehtinyt niinku miettiä liikaa, niin meni vaan. Se voi olla, että pitäisi vaan myöhästyä aina. Joo. No tossakin tietenkin, kun on semmoinen putki jo taustalla, niin se kyllä varmaan pitäisi aika kovin siellä selkärangassa olla, jos se suoritus. No on, juu, kyllähän se, mutta aina kun tulee noita tommosia niinku just jotain selkävaivaa ja muuta, niin kyllä se sitten aina vähän ottaa siitä niinku omansa. Että siellä mä en muista, että selkä olisi vaivannut, mutta sitten mä olin koko viikonlopulla sellainen, että no takareise on vähän outo. Se alkoi sitten kramppailemaan kanssa. Ja sitten vähän olkapäässä oli myös semmoista ihmeellistä pientä tuntumaa. Mulla nyt on vähän semmoisia olkapääongelmia muutenkin ollut, vaikka ei mitään isompia. Mutta sitten päästiin sieltä
jossain vaiheessa sitten kotia, ja olisin mä mennyt johonkin vähän kevyempään hierontaan tai johonkin, ja sanoin siitä takareidesta, koska se siis kramppaili koko ajan, oli semmoinen outo, niin se totesi, että siellä on pieni repeämän alku. No niin. Sekin vaan niinku ihan tyhjästä tullut, Joo. koska se kroppa vaan oli jo niin oli kuivana ja ihan loppu tosta. Niinku, että kyllä niinku, ehkä jos jälkikäteen miettii, niin olisi voinut ottaa ehkä vähän niin kuin tietynlaisen iisimmän ehkä, että vähän enemmän niitä välejä siihen ja vähän harvemmin kisoi, mutta sitten taas, että kun en mä nyt halua olla koko ajan semmoisessa superkunnossa, koska kyllä sekin on kuluttavaa sitten taas, että pääseekö sä sinne enää siihen fiilikseen ja saako sä mitään pumppia enää ja muuta tommosta, mä halusin tämmöisen kunnon tourin, koska ne muutkin tekee. Niin, ja on nyt ainakin testattu ja kokeiltu ja niin kuin tosi iso hatunnosto tommosesta, että niin kuin kaikilla tavalla tosi kuormittava. On, juu. Ja sitten just se, että viikosta toiseen peräkkäisiä viikkoja, miten sä taas viimeistelet, ja oliko niissä jotain semmoisia tavallaan, niin kuin, miten sä aina pystyit sitten niin kuin saamaan sen kunnon taas seuraavalle viikolla, että eikö sä jotain, tankkasitko sä siellä välissä ja vai? No tosi maltilla, koska ei viittinyt ihan mitään ihmeellistä tehdä, ettei sit niinku käy mitään huonoa. Et esimerkiksi siellä kisojen jälkeen sallin itselleni kyllä, että okei, yksi tosi järkevää ruokaa, vähän isompi ateria, että kävin sitten niinku ehkä sushi, ehkä söin maltilla jotain sushi-bowlia tai jotain tämän tyyppistä, että ei todellakaan mitään mättöhommia eikä sellaisia, että EM-kisojen jälkeen söin vähän enemmän ja paha sitten sanoa, että oliko se hyvä vai huono ratkaisu, mutta siinä oli sitten tosiaan pieni väli siinä ennen sitä Skopjea. Ja voi olla, että Skopjessa tuli syötyä pikkasen enemmän, niin se saattoi näkyä sitten siellä Unkarissa. Mutta silloinkin alkoi olla vähän sellainen, että niinku väsymystä ilmassa. Ja niin, ja pahahan noistakaan aina sit lopulta sanoa, että no alkaako se vaan se kroppa ole jo niin väsynyt, ja mikä se lopputulemaan taas erilaisilla syömisellä. Sehän niin siinä onkin. Niin. Joo, ja sitten kun tuossa vaiheessa ei viitti ottaa mitään isoja riskejä, että jos sä tankkaatkin sit niinku yhtäkkiä liikaa, ja se vetää ihan ihmeelliseksi se kroppa, niin mieluummin sit vetää maltilla koko ajan niinku samalla kaavalla. Kyllä. Mutta sitten vaan ylläpiti sitä niinku liikettä ja yritti löytää niitä paikkoja, mistä treenata. Että kyllä niin sali löytyy tosi hyvin ja ihan hyviä. Ja sitten kun ei tuossa tilassa ihan hirveän kovia treenejä tehdä kuitenkaan. Kun vähän jotain välinettä on, niin kyllä. Tosi hyvin tekee. Kuitenkin nuo paikatkin oli semmoisia, että kun niistä varmaan nyt sinänsä tosi hyvin. Niin. Juu, ja sitten se oli aika hauska, kun selvitteli niitä nettisivuja, ja välillä Google-kääntäjän kanssa ja välillä ihan englanniksi, niin monesta löytyi sitten, niin että pääsee testaamaan ensimmäistä kertaa ilmaiseksi. Niin mä Saksassakin kävin parilla salilla silleen, että okei, tonne mä pääsen ilmaiseksi, niin en mä maksanut ihan hirveästi sitten loppupeleissä saleistakaan siellä. Joo. No se vähän auttoi. Se auttoi vähän, joo, että se oli ihan hauskaakin päästä testaamaan niitä, että se on, saliturismi on ihan hauskaa kuitenkin. Joo. Siihen aina jaksaa kyllä, vaikka olisi dietillä. Niin, aina jaksaa ihmetellä uusia saleja. Joo. Saa vähän virtaa. Kyllä. Ja sitten se tietysti, että ruokakaupat nyt on muutenkin sellainen, missä me käydään Johanneksen kanssa ihan sikana, kun ollaan ulkomailla. Niin, sekin on kiva katsella, millaisia safkoja on. Joo, ei mua niinku aina ne mitkään turistikohteet niin hirveästi kiinnosta, kunhan ruokakauppaan pääsee. Niin sieltäkin tarttu silleen, siis aivan jäätävät määrät kaikenlaista silleen, sit perusdietillä. Oi, tässä on jotain tällaista vähän herkumpaa, että ehkä syön tämän sitten joskus, kun voin. Matkalaukut täynnä vaan tuliaisia itselle. Joo, mä ostin Espanjastakin sieltä Santa Susanan Carrefourista uuden laukun itselleni. Mä olin siis ihan varautunut siihen, että mä ostan yhden matkalaukun lisää itselleni, ja sinne vaan pakkasin niitä kaikkia ihan riisikakkuja ja kaikkea vähän muutakin, ja ne täyteen. Niitä on vieläkin sitten niinku semmoinen reilu pussillinen syömättä. No hyvä, että on säilynyt vielä, että kaikki on Joo, mä siis jouduin käymään ne kaikki läpi silleen, että mitkä menee nyt syksyllä vanhaksi, mitkä vähän niinku pidemmälle, kun on järjestetty. Mutta se on oikeasti ihan sikahauskaa, niinku, jos olisi vaan kauheasti aikaa, niin voisi vaan just katsella. Niinku, pelkästään Suomessakin on kiva mennä isoon kauppaan, ja mitäs kaikkea uutuuksia ja kaikkea on tullut. Kyllä. Saatikaan kun meet ihan jokin uudenlaiset sehän siinä onkin. Valikoivat. Joo, siellä on ihan eri juttuja. Mutta joo, kyllä se niinku, aika tiukka homma oli, mutta kyllä silleen siis olin tosi tyytyväinen, että se loppui. Loppu. Niin. Mikäs viimeiset kisat, niin mikä se
ajanjakso nyt on ollut siis Se oli kesäkuun 2. päivä. Niin. Eli siis käytännössä se oli 8. päivä. Joo. Eli se oli melkein tasan 2 kuukautta, koska 7.4. oli sitten Fitness Classic, mikä starttasi sen. Niin. Ja siihen väliin mahtunut tosi monta. Siis aivan. Se on kyllä ollut semmoinen tykitys. No se oli jo sellainen 3 kisaa viikonloppuun, 1 väli, 3 kisaa viikonloppuun. Niin. Ja sitten justiinsa ne kaikki reissailut siinä välissä, koska mä kävin Suomessa ja sitten oli Saksaa ja sitten oli junaa ja lentokoneetta ja bussi. Mutta kyllä näköjään pystyy tohonkin, että tavallaan kun miettii aina sitten, että kun itse aina sille, että kun tekee viimeistelyjä, vaikka jos on 2 viikonloppu peräkkäin niin kisat, niin sitten itsekin on siinä silleen kisaajille, että tämä ei ole niin optimaalista, kun nämä on peräkkäisiä siis eihän se ole. Mutta sitten tuossa on vielä menty noin paljon, niin joo. Kyllä se pystyy, mutta tietysti se nyt ei ole niin helppoa. Sanotaanko, että ei todellakaan helppoa, eikä se nyt välttämättä ole sitä optimaalistakaan. Niin. Että kyllä sun pitää olla se pohja tosi vahva siellä, että just sitä lihasta ihan kunnolla, mitä sä pystyt myös vähän menettää tuossa. Niin. Että itsekin olin kuitenkin saanut sen lihasmassa jo vähän silleen, että reilusti ehkä bikiniksi. Sulla on reilusti, että sitähän onhan sullekin ihmiset sanonut sitä, että mitäs body ja näin. Juu, ja kyllä mä siis silloin yksissä harkkakisoissahan mä kävin kokeilemaan niitä body fitness-poseja ja muuta, mutta mä tykkään siitä kattella ja muuta, mutta se ei ole yhtään mun laji. Mä tykkään yhtään siinä lavalla siitä fiiliksestä, mikä siellä on poseissa ja näissä, niin en mä sit. Sitten mä menen tuolla KV-kisa bikininä, koska siellä mun lihasmassa on ihan oikea. Kyllä. Et Suomeen ehkä välillä vähän skrode, ja sitten kun ei mulla nyt ole maailman kapein vyötärö, vaikka se onkin kapea, niin se voisi olla vieläkin ultimaattisempi. Joo. Mutta toi on tosiaan kyllä just niin, että se on sellainen KV-tason fysiikka. Kyllä, joo, kiitos. Sitä lihasta on siellä enemmän ja sä sovit siihen tosi hyvin. Että. Joo, ja sinne on sitten ihan kiva sit tähdätäkin, kun saa semmoisen vähän seuraavan levelin siihen hommaan. Että kyllä noissa Suomen kisoissakin on tosi kovaa tasoa, mutta se on vähän erinäköistä se bikini. Niin haetaan vähän, että se on vähän, pidetään siinä rompana siinä. Että tietysti taas nähdään, mihin kaikki trendit taas menee, mutta kyllä se, että jos meinaa dietata kunnolla, niin saa sitten vähän menettääkin. Että kyllä tässä nyt saa taas sit vähän selkää ja olkapäitä taas tahkata, niin, kun niitä vähän hävisi tossa. No mutta se on aina helpompi, kun se lihasmuisti, se tulee paremmin sieltä palautuukin sitten, kun se on kerran ollut se massa siellä jo olemassa, joo. Eli miten sä sanoit elokuun joskus aloitit sen dietin silloin, eli miten sitä kuukausia tuonne oikein se on jo melkein vuosi, tulee 10 kuukautta suurin piirtein. Se oli sellainen ainakin puolisen vuotta, 30-40 viikkoa, jotain oli dietin kokonaiskesto. Mä en jaksanut edes laskea, että Johannes niitä aina sanoi, että hei, nyt on viikko numero, bla bla bla, ja sä olit näin ja näin monta viikkoa dietillä, ja mä oon sellainen, että mä tykkään tehdä ja mennä ja muuta, mutta kaikki tämmöiset numerojen muistamiset. Et ole Excel-ihminen. En ole, vaikka siis mä oon niin ylpeä siitä mun budjetista, minkä mä oikein Exceliin rakentelin. Se oli siis käyrät ja kaikki. Ai saakeli. niin mä oon sellainen, että nyt mä oon oikein kunnon pro-rahan käyttäjä. Ikinä tee mitään Excelit. Tämä on tarpeeksi tärkeä asia, niin siitä tuli tehtyä. Just näin, joo. Mutta kyllä se aika pitkä aika oli, ja siis kyllä sen sitten huomasi siinä palautumisessakin, että nälkä oli vaihteeksi taas aivan jäätävä ja se väsymys. Et mä ajattelin, että okei, no sit mä ehdin kivasti kesää vietellä siinä, että se on mulla ihan semikiva kondis, kun palaudun sit, no joo, se on kunnon hiilaripöhö, ja se on ihan jäätävä väsymys. Mä siis kesäkuu meni ihan sumussa. Ja samoin ehkä vähän heinäkuukin. Ja sitten sä vaan yritit päästä siihen arkirytmiin mukaan, että kun sä pääsit vihdoinkin tekemään niitä uusia duuneja silleen, vähän täysillä ja keskittyä niihin, niin meni sitten aika nopeasti se. Että sanotaan, mitäs tässä on nyt jo syksy ja nyt on jo joulut. Niin, nyt alkaa silleen olemaan varmaan oma itsensä. On, joo. No missä se kesä nyt oli? Niin, no joo, mutta siis kyllä siinä kesti tosi pitkään. Että en mä muista, että mulla olisi näin pitkään siis kestänyt palautuakaan tietyllä tapaa, ja mulla on aina palautuminen ollut ihan superrankka. Että vaikka mä tiedän, että se on se mun kompastuskivi, ja mulla siis tulee semmoinen tietynlainen loputon nälkä, että sit mä yritän vaan syödä jotain omenaa ja porkkanaa, että kaikkea tämmöistä kevyttä, että saa sen edes joskus sen nälän tunteen pois.
niin kyllä siinä on semmoinen paha vaihe itsellä aina. En mä tiedä, miten sen saako sitä ikinä ei niin välttämättä se on vähän yksilöistä, että se reagoi sitten tavallaan sulle ne joo. hormonit, että se kestää vaan niin se siinä palautuu. onkin, että sitten nyt tuossa on olisiko syyskuussa ollut sitten semmoinen olo, että okei, että nyt tässä on normaali olla. Että nyt ei ajattele sitä safkaa koko ajan ja vähän kiireessä ehkä jää vähän syömättäkin, että niin nyt pitäisi syödä nämä mun ruuat täältä ja treenit alkanut kulkea ja kaikkea tämmöistä. Että kyllä se aikaa ottaa kyllä. No joo, ja tokihan toi nyt oli tommoinen rankka rupeama, että se vähän normaalia rankemmin varmasti ottaakin siinä. Sehän siinä onkin. Mutta toikin on sitten taas semmoinen hyvä merkki siihen, että ei kannata ihan älyttömän usein lähteä taas, tai seuraava, en mä tiedä, onko sä miettinyt sit seuraavan kauden jo tälleen? On jo ennen. Vähän jotain. se on vähän semmoinen hähmäinen, mutta kyllä mä ajattelin nyt tässä ottaa ihan kunnon breikin. Mulla on ensi vuonna sitten menee pari valmennettavaa lavalle, että se nyt on ihan semmoinen selkeä, että en todellakaan kisaile samaan aikaan. Sitten sitä seuraavasta vuodesta en ole varma, mutta kyllä mä sitten ajattelin, että annetaan tähän aikaan nyt normaali elämälle, säästellään sitä rahaa sitten seuraavaa samanlaista pyräystä varten. Ja sitten mä tähtään vähän siihen, että mä olisin sitten masters-ikäisenä niin lavalla seuraavan kerran. Se on tosi pitkä väli. Mutta kyllä se aika nopeasti sitten menee. Ja sitten se on oikeasti, että saa taas uuden tekijän sinne, eli sen Masters 35 sinne. Kyllä. Eli kevät. Kevät se varmaan olisi, joo. Vähän haaveilen nyt, että jos tekisi sen koko vuoden, mutta en tiedä. Siis se... sitten ainakaan noin monta kisaa. Ei ainakaan ihan samalla lailla, joo. Että kyllä se sitten pitäisi suunnitella todella tarkkaan, että silleen kuukauden useamman viikon väleillä niitä kisoja tai jotain tämän tyyppistä, mutta en ole löynyt lukkoon mitään, ja elämäkin sitten, mitä se nyt keksii sitten, eihän siis, noi suunnitelmat on aina vähän sellaisia, että ei saa liikaa vaan lukita sitä, koska et sä tiedä, mitä ei tiedäkään, ei, kaikkea yllätyksiä voi tulla, ja mä sanon noille valmennettavillekin, nuoria naisia kaikki, että okei, me suunnitellaan, että kisat olisi tällöin, mutta jos nyt jotain käy, niin ei ole katastrofi, sitten katsotaan myöhemmin, koska et sä voit tietää. Samalla lailla mäkin, että on hyvä, että siellä on joku ajatus sitä, mutta että sitten elämä on ja katsotaan, että mikä tilanne silloin. Että... Joo, ettei tule mitään semmoista super pettymystä tai semmoista väkisin menoa. Se on se pahin oikeasti, että sä pusket vaan väkisin, koska siitä ei yleensä tule kyllä yhtään hyvää. Ei, koska ja ihmiset jotenkin tosi helposti ajattelee sitä, että no nyt mä oon sanonut tämän ääneen ja nyt multa odotetaan ja miten mä nyt tuotan pettymyksen muille, mutta eihän ketään lopulta oikeasti kiinnostaa. Eikä kukaan muista mitään, jos ei muistakaan. Joo, ja siis sillä mäkin itsekin yritän koko ajan silleen, että vaikka nyt alkaa taas vähän tekemään mieli, että ei vitsi, kyllä mä vähän aikaisemmin voisin mennä kisaamaan, että miksi mä odottaisin silleen, että miksi mä en odottaisi. Tämä on ihan mun oma päätös, mun elämä. En tiedä, ei ketään kiinnosta, milloin mä kisaan. Ehkä jotain kiinnostaa, mutta se, että itselleni mä tätä teen. Että mä oon parempi joka kerta, kun mä menen sinne, mä saan itse siitä jotain, eikä vaan silleen, että nyt on jo se aika, että tarvitsisi mennä vähän näyttäytyy. Niin, just toi. Koska mikä se syy on mennä sinne. Niin. Että kyllä se saa, ihan itsestä pitää lähteä toi homma. Kyllä. Ei siitä tule muuten mitään. Joo, ja just taas toistan itteni, mutta se, että kun siinä on niin monta muutakin tekijää, että no, mites ne työt ja miten se rahan riittävyys ja miten muu sun ympäristö, parisuhde, kaikki, että sun täytyy ottaa muutakin asioita huomioon kuin vaan se, että koska sä nyt haluaisit kisata. Siis sehän siinä onkin, ja siis varsinkin itse, kun mä suhtaudun niin intohimoisesti tohon, että mä jätän sit ihan kaiken muun. Että siis mä en näe mun läheisiä, en ystäviä, siis kookin sille, että vaikka hän asuu joku 300-400 metriä musta, niin mä näen aivan liian vähän, koska mä se on liian lähellä. Se voi olla, joo. Niin se on vaan siis niin, mä vaan keskityn kaikkeen, mulla on niin paljon kaikkea, että sit vaan ei jaksa sitä muuta siinä. Että sit se on ihan sama juttu, oli kyse parisuhteesta tai just siskosta, niin kyllä ne kärsii kaikki. Että sit sä haluat nauttia sen muun elämän välillä sit siinä. Koska... No mites toi nyt sitten on kevään rupeaman jälkeen, sä puhuit tästä nyt sitä nälästä, mikä oli pohjaton. Miten muuten, tuliko siinä semmoinen fitnesskuplan puhkeaminen tai jotenkin tuliko fitness-ähkyy tai miten se muulla tavalla sitten meni se palautuminen? No ähkyy ei ole tullut.
mä en tiedä, onko mä jotenkin vähän liikaakin kasvanut tähän lajiin, tai sillä, että niinku, kun tietää ne syklitykset, että tämä kuuluu nyt tähän näin, kisat loppui, että ei tullut semmoista isoa tyhjyyttä siihen. Ja tietysti siinä, kun oli ne uudet duunit ja kaikkea tämmöistä, niin oli tosi mielekästä päästä siihen. Ja sitten kun on nämä valmennettavat, niin mä pääsen mun fitnesskuplassa olemaan heidän kanssa. Sitten on vielä meidän tämä yhdistys tähän näin, niin ei tämä niinku kupla ei puhke enää ikinä varmaan. Mutta sellainen siihen tuli lähinnä, että hetken aikaa oli ihan super väsynyt ja jossain vaiheessa tässä ihan niin kuin sit sen väsymyksen taltuttua mulle tuli jonkinnäköinen ehkä masennuskausi tai joku tällainen. Että se on vieläkin vähän sellainen, että vähän niin kuin, että mä en jaksa yhtään katsella noita kisakuvia, enkä keskittyä nyt noihin niin kuin ihan hirveästi ja jotenkin osat jutuista on vähän niin kuin jäänyt ja en mä tiedä, onko se vaan niin kuin yleisesti jotain kiirettä vai mitä se on mutta sellainen on tullut. Et en muista, että semmoinen olisi ollut ihan tässä muodossa. Okei, joo. Mutta osaatko sanoa, liittyykö se sitten siihen, kun oli niin monta kisaa vai että vaikea sanoa? Vaikea sanoa, mutta se voi olla, että se oli vaan, että kun mä olin siis niin erilaisessa maailmassa ja semmoinen tietynlainen haippi siinä päällä, ja sitten kun on päässyt rauhoittumaan, ja sitten taas tullut tämä tämmöinen pieni, että okei, no se nyt oli ja meni, ja nyt en ole mitään, tai jotain tällaista, että nyt mä oon vaan tällainen peruspaa, joka tuolla menee, ja sitten siinä vähän on se, että kun katsoo niitä huippunaisia, jotka edelleen ne samat tyypit kisaa siellä, jotka kisas keväälläkin, silleen, että pitäisikö munkin olla niin kuin noin kova? Niin, et munkin pitäisi oikeasti ehkä olla sit kuitenkin tuolla, vaikka ei kukaan niin kuin velvoita eikä mitään, mutta tulee itselle semmoinen, että niin kuin yllättävän riittämätön olo välillä. Joo, siis se on aivan käsittämätön. Mä en tiedä, mistä se kumpuaa, että onko se vaan jotain itsekritiikkiä vai mitä se mahtaa olla. Mutta siis musta on vähän tullut sellainen, että tuntuu, että mikään ei niinku riitä. Ja toikin on just jännä oikeastikin, koska just se, että mäkin olen pohtinut sitä, että miten ne pystyy siellä niinku tavallaan koko ajan olemaan kisaamassa. Siis niinku sitä mäkin olen kellannut. Kaudesta toiseen koko aika. Ja sitten jotenkin, niinku, no totta kai nyt sit tietysti aina riippuu vähän lajistakin, että kuinka paljon siellä ja missä vaiheessa, että paljonko se tarvitsee näistä kehitystä, vaikka lihasmassa, jos olet niinku valmis silleen, niin sitten on vähän helpompaa. Mutta just se on aika selkeä ero esimerkiksi siinä, että miten Suomessa esimerkiksi otetaan painoa niin kuin kisojen välissä versus ulkomailla, niin vaikka bikinissä justiinsa niin kauhean pieninä pysytään. Ja sitten mä miettinyt vähän, että no pysyykö ne terveenä, jaksaako ne, onko ne niinku fyysisesti kunnossa niinku oikeasti terveyden osalta, no entäs psyyke, ja kaikki niinku tämmöiset niinku kiehtois kauheasti, niinku, että missä siellä niinku ihan rehellisesti mennään. Jos olisi tosi mielenkiintoista päästä niiden pään sisään, tai niinku nähdä se niinku oikeasti sinne niinku lavakuvien taakse, että mitä taakse, siellä oikeasti on, ja sitten että justiinsa, että kuinka paljon ne oikeasti sitten taas käyttää näitä kiellettyjä aineita, että ihan varmasti ne liikkuu siellä, koska et sä rasvan polttojuttuja. Joo, just jotain kuitenkin. Ei sen tarvitse olla mitään hirveän mun mielestä heviä. En tiedä asiasta kyllä siis yhtään. Mutta se, että sua auttaa se, että sä pysyt kireempänä ja niin kuin näin, niin kyllähän sä sitten jaksat pidempään. Ja sitten jos sulla on vielä niin kuin semmoinen mukava rakenne, niin eihän sun tarvitse olla niin kireä välttämättä, kun sä pääset varsinkin bikinissä rakenteella ihan sika pitkälle. Että sitten itsellä, kun ei ole niin kuin ihan niin kuin se huippukapeus siellä, niin sitten mä joudun pelaamaan sillä kireydellä ja lihasmassalla eri tavalla. Niin kyllä sekin sitten antaa oman. Joo, ja sitten se voi olla, että sitten tulee seurattua niitä 1, 2, 3 ja sitten ei näistä koko muuta laumaa. Siis sehän siinä on myöskin, että sitten siellä on niinku satoja muita, jotka vähän niinku jää unholla, ja sitten kun sä oot pistänyt silmässä, mullakin on justiinsa tää virolainen Regina, ja sitten just tämä Armenian Anna Kuskian, niin niitä mä seuraan tosi paljon, koska ne oli niissä samoissa kilpailuissa, ja ne nyt on kilpailuja, ja ne on siellä nyt niinku ranking-listan top 1, 2, kun niillä on pisteitä, kun ne saa niitä pro-kortteja vaan niinku tällä lailla. Sitten sut silleen, niin, joo, mä nyt yritin edes sitä yhtä saada sieltä. Niin. Mutta ei mitään hienoja kilpailijoita. Joo, mutta kyllä se niinku, että hekin on varmaan joku 1% siis oikeasti siitä. Se justiinsa. Niin.
Että ei ehkä nyt kannata ranteita vetää auki sit sen suhteen, jos et nyt heti ollut syksyllä menossa kisaan. Niin Joo, ei. Mutta niin, ja just tommonen niin edelleenkin, että tosi niin kuin iso rupeama ja ei kuka tahansa pystyisi noin tiheesti kisaamaan noin monet kisat. Että. Joo, ja saa siis olla kiitollinen siitä, että kuitenkin kroppa kesti sen niin kuin suurimman osan, ei nyt sen pahempaa kuin vähän jotain kramppia ja pientä repeämää, totta kai just kaikki hormonitasot ja kaikki palautuu sitten pikkuhiljaa. Kävikö onko sä mitannut käynyt verikokeissa? No pakko hävettää ja myöntää, että en ole käynyt. Piti käydä kovastikin, mutta tietysti ei sen nytkään ole liian myöhäistä. Ei, mutta nythän itse asiassa kun äänitetään, niin on Black Weekin aivan, viikko. Totta. Niin nythän Puhtilla esimerkiksi olisi tarjoukset, niin voisi ottaa ihan hyvin. Koska ei se todellakaan mitenkään ole, nythän se on tavallaan niin palautunut, nyt jos niin, nyt katsoa, mikä silleen, se baseline nyt on. Kyllä, juu, ja siis toi Olefitti, missä mäkin olen duunissa, niin siinähän on siis työterveys meillä aivan naapurissa, eli päivittäin niiden lääkäreiden kanssa siinä juttelen, niin äkkiä, kun mä siitä kipaisisin siinä naapurin puolelle, kun mä käyn siinä sit fyssarilla sit toisella puolella. No niin. Meillä on aika kiva talo siinä. No se on kiva, että ei ole pitkä matka. Joo, ei, mä sain mun selällekin, kun se vielä venahti tuossa PT-koulutuksessa vähän entistä enemmän, niin sain sieltä aika nopeasti sitten avun, kun mä en pystynyt leuaa vetoa eikä mitään soutui tekemään sillä. Niin. Ne oli näitä tämmöisiä, en tiedä oliko sekin sitten peruja sieltä sit vähän sieltä kisakaudelta, kun se oli se sama puoli. Mutta voi olla sitten. Menikö se sitten ohi ihan kyllä se nyt on alkanut menee joo, mutta se oli tosiaan venahdus ja ultimaattinen jumi, joka on ollut siellä aika monta vuotta, koska siellä on ollut tuntemuksia, mutta tämmöinen perinteinen, kyllä se siitä niin vähän venyttelen itsekseni. Ei se, niin. Joo, vielä pystyy tekemään näitä, mutta se on niinku, välillä niinku oikeasti sitten hirveästi itse suosittelee just silleen, että niinku, joo, menkää ja testatkaa ja kannattaa olla tarkkana ja sitten itse on niinku, niin, perus. Joo, mutta ei se. Mitäs semmoinen niin suutarin lapsille kenkiä? Niin, just näin, että ehkä niin kuin minä sanon, ei niin kuin minä teen, mutta ei se mitään. Kyllä se siitä sitten, ja kyllä mä niin kuin tuossa kohtaa ajattelen, että voisi kyllä käydä ihan siis varmuuden vuoksi niin kuin katsoa, että onko kaikki ok, koska toi oli oikeasti niin kuin rankka ihan kaikin puolin. Että ei se paljon tarvitse, jos siellä joku yksi niinku sakkaa, koska kyllähän se sitten, että niinku ensi kertaakin miettien, niin on aina järkevämpää se. Kyllä mä niinku haluan kuitenkin terveenä pysyä. Niinpä, just että kaikki pitäisi olla kunnossa ennen kuin sitten taas Joo, ja niinku muutenkin, koska mä haluan, että vaikka niinku tehdäänkin kilpaurheilutasolla, niin kyllä niinku, en mä niinku tällä nyt menettää terveyttä. Niin, että haluuko nyt ihan niin. Niin, koska sä käytännössä saat muovipokkalentoja ja jotain niin kuin metalliläpysköjä niin tuohon kaulaan. Ne on ihan kivoja ja hienoja muistoja, mutta se, että jos sä menetät terveyttä sillä ihan kokonaan, niin ei pitäisi vähän ehkä miettiä sit sinne tulevaisuuteenkin pidemmällä tähtäimellä. Kyllä, joo, että olisi niinku toimintakykyinen vielä joskus. Niin, se justiin. Se on oikeasti semmoinen niinku tärkeä asia, mitä pitää miettiä. Ja koska ei kaikista välttämättä ole, tai siis kaikkien kroppa ja ei niinku sovi välttämättä lajiin, että vaikka haluaisi, niin sit voi olla, että se pistää hanttiin. Joo, ei se paljon haluaminen auta siinä vaiheessa, jos niinku oikeasti alkaa niinku kroppa krakaa. Että kyllä niinku itselläkin huomasi sen, että niinku missä se menee se niinku sietokyky. Koska kyllähän mä niinku varmaan jatkaisin, jos lompakko kestäisi ja kroppa kestäisi. Mutta se stoppi tuli nyt silloin, ja osas niinku stopata sen ennen kuin niinku isompia juttuja tulee. Koska sekin on, niinku, että helposti vaan, niinku, sit vaan menee ja tekee ja kylvä tästä ja läpitte vaan, että saa puskee sen, niin ei sekään sitten pitkälle kanna. Sit se voi olla, että se kausi on sen vuoden ja sitten se ei ole enää ikinä. Niin, jep. Ja sitten korjailet jälkiä sitten loppuikäistä just näin. Joo, ja kun monihan voisi taas vaikka ihan jo sokastua siihen kisakuntoon, tavallaan tuossakin kun on ollut pitkä, niin sit voisi jäädä kiinni siihen, että tavallaan sillä tavalla niin kun tekosyynä käyttää se, että joo, mä haluan kisata, mutta oikeasti haluaisikin vaikka vaan pitää sitä kuntoa yllä. Tai muuten elää siinä jotenkin siinä niin kiinni siinä fitnessissä. Että joo, kun se on vähän sellainen, että sä tiedät, mitä mä tarkoitan siinä, että saa semmoisen kontrollin ja semmoisen makeen, niin kuin, että
minä olen tämmöinen oikea urheilija, kun minä teen niin. näin ja näin ja näin. Mulla Ja on mäkin, tiedätkö, niin kuin koko dietin mä heräsin jotain 4:30 salille ennen duuneja tekemään treenit ja kaikki safkat oli näin ja näin valmiina. Niin kyllä se oli aika tosi ennalta määrättyä ja tiukkaa hommaa. Ja siihen voi jäädä sitten koukkua ja sitten voi tulla sitten taas ongelma. Joo, ehdottomasti. Että ei enää pystykään joustaan asioissa. Joo, mutta mä olin kyllä ihan siis toisaalta ihan onnellinen päästä siitä kisakunnosta irti. Joo. Et ihan kiva istua ilman, että sattuu. Se on se aina se paras, kun oikeasti sattuu. Ja sitten saatikassa saunassa käyminen. Ihan hirveä. Joo, meilläkin on kotona semmoiset koivua ne meidän penkit, niin mä joudun aina dietin lopulla laittaa siihen tyynyn, koska mua oikeasti sattuu istua siinä. Joo. Just kaikki tämmöiset, että vaatteet menee vähän paremmin, niin kuin täyttyy ja muuta, niin kyllä se ja voi niin paljon paremmin. Kyllä. Se, että niinku valo ja väri ja kaikki niinku elävöityy yhtäkkiä palaa ja semmoinen elämänhalu on ihan eri. Niin kyllä se on niinku tosi makea fiilis. Vaikka siinä hetken aikaa onkin vähän sellainen, varsinkin kun ne hiilarit vaan iskee yhtäkkiä, niin on sellainen... Joo, se kun se menee heti saman tien, se muuttuu ja sitten just kun ei se keho ole valmis ottaa vastaan vielä, niin sitten se on semmoinen ihmepöhö. Joo, sitten sä oot silleen, miltä mä nyt näytän, herra iästäs. Niin. Mutta sitten se tasaantuu siinä. Kuukausi pari ehkä korkeintaan. Joo, kyllä. Niin sitten se, niinku, se painokin tasoittuu. Sitten se pysähtyy siihen, ainakin itsellä siihen tiettyyn. Ja sitten se pysyy siinä, kun vaan pitää sit treenit ja aktiivisuuden siinä samana. Niin kyllä, ja runko on. Niin ja sä sait sen tasaantuu, sit, vaikka sä puhuit just sitä älyttömästä nälästä, mikä tällä kertaa Joo, kyllä se siitä, siis vaan niinku yhtäkkiä mä vaan tajusin, että itse asiassa mulla ei olekaan enää niinku niin nälkä. Joo. Mä unohdankin, että mulla on eväät tyyliin jääkaapissa töissä, kun koko kevään on silleen, mulla on siellä jääkaapissa se mun puolikas rahka. Mulla on siellä 3 valkoista. Silleen, milloin mä pääsen syömään ne. Se on kyllä ihan sairasta. Kyllä ei enää nyt silleen himoitse mitään rahkajäämiä tässä kohtaa. Ei, siellä ne on avattuna jääkaapissa. 3 päivää vanhatkin. Niin, joo. Mutta kyllähän se vaatii se, että sitä rasvaa tulee, se paino nousee, että se on niinku, ei sitä... Ja se on sitten, että totta kai jos huomaa yhtäkkiä, että se niinku vaan nousee se paino, niin siitä jotain pitää tehdä, niin mutta se, että itselläkin se on pysähtynyt siihen tiettyyn kohtaan, ja siinä on hyvä olla, niin sit mennään sillä, ja sitten on kiva taas niinku treenailla ja muuta, niin kyllä niinku... Olen ihan iloinen, että pääsen taas. Olen normaali. Kyllä. Joo, ja normaali elämä. Huomaa sen, että no nyt sä oot niinku normaali. Joo, nyt huomaa. tuleeko hymyä ja pilkettä silmäkulmaa. Että... No just tää, joo, ja sit just kiinnostelee niin kuin nähdä ja pitää ehkä yhteyttä eri tavalla ja tämmöistä, niin kyllä se niinku tosi iso erohan siinä on. On. Ja sitten sen vasta tajuu taas, kun on palautunut, että niin, olipas sitä tosiaan. Joo, ja sitten se oli hyvä, kun siellä uudessa duunissakin, kun mä hoitelen noita tosiaan asiakkuuksia ja laskutuksia, niin ihmiset tulee, että se on kuin laskunkaan. Sitten duuni on uusi, sitten sä oot aivan niin kuin diettipäissä, aivan siinä hämärässä, mitenköhän tämä pitäisi mennä? Mä en tiedä, kuinka vajaana, niin mun piti siellä, kun mä sä tuijotan sitä laskua sulle. Mitäköhän tässä pitäisi niinku tapahtua niinku normaalistikaan. Niin. Mutta kyllä se siitä. Sitten kun mä oon tehnyt tosiaan niin pitkään noita sporttimyyjähommia, niin kuin olin dietillä tai en, niin kyllä se, niinku sekin on ollut omanlaisensa haaste yhdistää asiakaspalvelutyö ja kisadietti. Mutta sitten on siitä onneksi tottunut aika paljon tsemppaa ihmisten kanssa. Niin, kyllä. Sitä menee vähän semmoisen tiettyyn moodiin, sitten vaan pistää päälle, että no niin, ja nyt se hymy. Joo, sitten kun pääsee kotiin, niin no niin, nyt ei tarvitse esittää enää mitään. Sitten ei jaksa puhua yhtään mitään. No ei todellakaan, kyllä se menee aika lailla silleen, että haluaa vaan syömään ja makaamaan. Kyllä, joo, zombina tuijottaa seinää. Joo, se on. Joo, ei se kyllä helppoa, kun se on niin kokonaisvaltainen, miten se väsymys ja just sen nälkä tekee. Niin. Joo. Mutta aletaan olla loppupuolella, niin nyt haluaisin vielä semmoisia pari kysymystä kysyä sulta niin tulevaisuuden nähden, niin, tai lähinnä toi, että onko sulla millaisia nyt tavoitteita sitten, tässä nyt on vähän jo puhuttukin, että ehkä se pro-kortti olisi sitten sellainen, mitä tulevaisuudessa vielä haluaisi, mutta muuten sitten urheilun suhteen, niin minkälaiset tavoitteet? No, mitäköhän mä nyt sanoisin. Toi nyt on oikeastaan se, että kyllä mä niinku haluan lajin parissa niinku olla
olla ehdottomasti, että en mä niinku mihinkään oikein muuhun lajiin nyt on yllään mennyt mihinkään crossfitteihin tai painonnostoihin ja tämmöisiä. Että kyllä toi fitness-homma on valmennuksen puolesta. Tykkään siitä tosi paljon. Se antaa sitten taas tälleen varsinkin offikausilla paljon. Ja se on sitten seuraava se, että Mastersseissa sitten keväällä kisaan. Ja sitten totta kai yleisessä, mutta että saa ne Mastersitkin sinne mukaan, niin se antaa sen oma lisämausteen siihen. Ja kyllä mä nyt ajattelin, että useammat KV-kisat sitten taas ensi kaudella ja EM-kisat. Ja toivottavasti jossain, en tiedä, no MM-kisat olisi taas ihan makeat, jos ne olisi jossain niin kuin fiksus paikassa, mihin ei tarvitsisi matkustaa. Mutta en mä sen isommin ole miettinyt. Että kyllä tämä nyt vaan tuntuu olevan tämä, että olen niin löytänyt tämän oman lajin. Ja siinä haluan olla sitten mukana. Ja justiinsa se, että tehdään tätä yhdistyshommaa ja kaikkea tämmöistä niinku oheistoimintaa lajin niinku eteen, niin se on itselle kyllä semmoinen niinku sydämen asia, että haluan edistää ja viedä tätä hommaa eteenpäin, mihin se nyt sitten ikinä meneekään. Niinpä. Ja kyllä mä joskus vähän mietin, että olisi makea ihan jotain tuomarihommiakin ehkä joskus tehdä, mutta tiedä siitä sitten, että kun näitä omia kisakausia on kuitenkin vielä suunnitteilla, niin en mä nyt ihan heti sinnekään sit viittin mennä. Juu. Tämmöistä. Joo, mullakin on vähän sama, että ehkä sitten joskus tulevaisuudessa tuomaripuoli, mutta katsoo nyt eka tämän loppuun tämän oman kilpailunsa. Just näin, joo, kun kuitenkin niin kuin nälkää on vieläkin. Niin. Että kyllä se niin kuin haluaa silti katsoa, että jos ei siellä olisi yhtään semmoista, että ei vitsi, tämä on niin kuin makeata ja haluan vielä lisää, niin eihän mä sitten menisi. Mutta kyllä se ainakin tässä vaiheessa tuntuu, että olisiko se 27 sitten, kun mä täytän sen 35. Joo. Silloin sitten äkkiä se taitaa tulla. Joo, no kyllä se nopsaa tulee sieltä. No mitä fitnessurheilu sulle sitten niin kuin oikeasti antaa? Osaatko sä konkretisoida sitä? Mitä se antaa sulle? Sisältöä elämään. Tyhjään elämään. Joo, siis toi mun entinen työkaveri just nauroi tuossa salilla, että niinku kun mä siellä olin eilenkin 10 tuntia, teen treenit ja asiakkaita ja kaikkea näköistä, niin se on sellainen, saatko sä määritellä itse nämä sun työtunnit vai määrääkö joku, kun sä istut täällä vieläkin kello 8 illalla, no periaatteessa vähän sekä että, mutta mitä muutakaan elämää olisi. Tästä kun mä lähden, niin en mä tiedä, mihin mä menen. Niin, mä menin kotiin, mitä mä siellä teen. Mutta kyllä se on sellaista itsensä haastamista, ja niinku, että löytää koko ajan uusia piirteitä itsestään ja haluaa olla parempi ja kehittyä siinä ja oppii ihan hirveästi. Ei siis, niinku, en mä keksi, että mitä olisi valmiina niin sanotusti mulla. Koska tässä on koko ajan jotain opittavaa ravinnosta, psyykkeestä, kropasta. Sitten kun kroppakin menee, totta kai kun vanhenee, niin palautuminen on ihan erilaista. Se diettaaminen on joka kerta ihan erilaista ja kaikki tämmöinen. Niin tosi mielenkiintoista niin kuin nähdä se. Ja sitten ihan hirveästihan mä oon saanut kavereita, ystäviä. Siis niin kuin justiinsa sinut ja sitten tämä meidän fitness-kaverit, jotka mä otin vaan siis muutamiin ihmisiin Instagramissa yhteyttä silloin 22 vuonna, kun oltiin menossa Arskoihin, tai sanoin vaan, että hei, mä olisin menossa Arskoihin Espanjaan, onko joku muu menossa? Joo. Sitten meiltä tuli semmoinen pieni 4 ihmisen piiri sinne ja hengataan yhdessä ja kaikkea tuommoista edelleen. Niin ihan sikamakea juttu. Enkä mä tuntenut ketään hirveästi ainakaan alkuperäisesti muuta kuin tyylin somen kautta. Niinpä. Niin kyllä tämä laji yhdistää tosi paljon. Joo, ja se on silleen, sitä hakeudutaankin sitten, kun muuten tehdään niin yksin tässä, tai valmentajan kanssa ollaan, mutta että niinku sillain. Niin. Joo, ja sitten kun tämä laji on sellainen, että sä ymmärrät sitä vaan silloin, kun sä oot itse tehnyt sen ja olet itse siinä mukana, koska tämä on niin omanlaista. Joo, ei niistä fiiliksistä voi kyllä kauheasti ihan ns. Tavallisille ihmisille puhua, tai siis, voi, mutta ei sieltä tule samaa. Joo, eikä ne jaksa kuunnella sitä, että aina kun mäkin tuossa jollekin jutskalla, on vaan silleen, aivan, joo, että voitko nyt lopettaa joskus, kun sä puhut sit koko ajan tyyliin. Ja tietysti, siis ainakin mulla välillä on sellainen olo, että siitä tuli vähän turhankin paljon juteltua töissä tai jossain, mutta sitten taas toisaalta ihan kiva, kun tuossa salilla nyt pyörii, niin on paljon utelijoita, että kyllä ne paljon kyseleekin on sitten. Sitäkin, on. Mutta sitten ei pääse siihen pään sisään. Ei samalla lailla, että sä pystyy jakamaan sitä väsymystä ja muuta, niin se on vaan lähinnä semmoista faktojen kertomista, että nyt suunnittelen tällaista ja tämä on vähän tällaista ja kyllä olen dietillä ja kyllä en syö mitään muuta kuin tätä ja tätä. No syöksää nyt pelkästään parsaa ja kanaa ja riisiä. Joo.
Joo, yksikin oli hauska, kun se kysyi vaan se, eikö sä saisi riisisuklaata syyä? Mä no en nyt oikeastaan. Sitä riisiä vähän, mutta en suklaata. Niin voithan sä syödä, mutta se verotetaan sitten jostain muualta. Joo, ja kyllä mä oon itse dietillä ollut aina sellainen, että mäkin aloitin, olisiko ollut yli puoleen väliin dieettiä. Mä aloitin mun päiväni sillä, että mä laitoin ihan vähän nutellaa, riisikakkuun, vähän suolaa ja sitten mä lähdin reenille. Että se oli semmoinen oikein niinku hiilaripiikki aamuun. Että sai vähän jotain kivaa siihen aamun alkuun. Ja just kaikki niinku tämmöiset jätskit ja ihan pari palaa suklaata, niin kyllä ne ilostuttaa. Niin pitkälle, kun sä vaan niitä voit syödä niinku järkevästi, niin kyllä mä itse tykkään vähän niinku jollakin edes sitä iloa löytää sieltä. Sinne. Mutta kyllä se niinku aika suunnitella saa. Joo, nyt me ollaan semmoinen 1,5 tuntia höpätelty, että nyt aletaan pistää purkkiin. Tässä jo. Joo, mutta oli sulla kyllä monta kisaakin, että kyllä siihen nyt aikaa meneekin kyllä höpöttää. No oi, ja siis niin paljon asioita jäi silleen joo, niin varmasti siis on miljoona asiaa. Joo, täytyy ottaa toinen jakso ja sitten taas purkea. Ei tarvitse. Mutta joo, niin hei kiitos tosi paljon, kun pääsit vieraaksi kiitos kutsusta. Kertomaan tätä tarinaa. Oli kiva. Näin, niin ei mitään. Me jatketaan tästä yhdistyksen asioilla seuraavaksi, mutta niitä ei äänitellä. Joo, tähän ei jätetä niitä juttuja. Näette sitten Instasta tai muualta sitten niistä. Kyllä, mutta ihmeessä ihmiset sitten, jos tässä kohtaa, kun tämä tulee ulos, niin on vielä paikkoja, niin ottakaa itsellenne harkkakisapaikka keväälle, niin nähdään siellä sitten. Mutta kiitoksia, lopetellaan tähän. Moikka! Yes. Moi moi! Hei, jos tykkäät Fitnesskuplassa podcastista, niin klikkaa podiseurantaan ja jaa kavereille. Jos kuuntelet tätä Spotifyssa, niin laita ihmeessä myös arvostelu tulee. Ja jos sitä vastoin kuuntelet esimerkiksi YouTubessa, niin voit myös tykätä ja kommentoida jaksoa. Podcastilta löytyy myös Instagram-tili nimeltään Fitnesskuplassa. Siellä voi keskustella ja jakaa ideoita podcastiin liittyen. Ja samalla pikku mainos omille palveluilleni, eli jos kaipaat fitnessvalmentajaa tai poseerausvalmentajaa tai oot vailla urheiluhierojaa Tampereelta, niin ota yhteyttä allekirjoittaneeseen. Lisätietoja löydät nettisivultani marianekankaisto.fi tai Instagram-tililtäni marianne-kankaisto.